Siinä on tiesi täällä näkään.
Joo, Jumalan rauhaa kaikille ja tervetuloa tähän uuden vuoden aaton todistuskokoukseen. Ihana, että saamme olla täällä Jeesuksen nimessä koolla ja saamme näin virvoittua yhteisestä uskostamme. Eli senhän tähden me ollaan koolla, että saamme näin todistaa toinen toisellemme näin Jeesuksesta ja saamme näin yhdessä kiittää häntä näin uuden vuoden aattona ja rukoilla häneltä sitten siunasta tulevalle vuodelle. Ja aloitetaan tämä kokous näin laulamalla näistä vihreistä lauluvihoista, niin tämä 1-2-2, 1-2-2. Kiitos Jeesus ja todella tervetuloa tähän uuden vuoden aaton näin kokoukseen ja saamme todella olla Jeesuksen nimessä koolla ja ennen kuin tästä otan se mitä tuli sydämelle, niin tuli tuossa mieleen, että jos joku nyt tänään ensimmäistä kertaa todistaa vaikka, tai vaikka ei nyt ensimmäistä kertaa todistaisikaan ja jännittää, niin ei kannata yhtään jännittää. Täällä ei varmasti kenellekään naureta, vaan päinvastoin saamme yhdessä näin iloita ja oli se todistus sitten omasta mielestä huono tai hyvä, niin se on ihan varma asia, että kun vilpittömästä sydämestään kertoo ja todistaa, niin se aina näin rohkaisee jokaista uskovaista, nuorta ja vanhaa. Eli yhtään ei kannata ajatella, että voi kun ei nyt itseään sen nolaisi tai menee jotenkin pieleen. Itseäni lohduttaa aina, kun ensimmäistä kertaa täällä kokouksessa todisti ja sanoin sitten tuolle Pekka-veljelle, että mitenhän tämä nyt menee, niin Pekka vaan sanoi, että no mene vaan sinne ja avaa suus, niin kyllä se siitä. Että, ja niinhän se Raamattu lupaa, että avaa suusi, niin minä annan sinulle sanat puhua. Ja tuli myös se mieleen, että se on myös näin todella yksi keino niin vahvistua siinä omassakin uskossa. Eli Jumala kyllä aina ihmeellisellä tavalla siunaa myös siinä, kun itse näin todistaa. Eli voi tuntua sellaiselta voimattomalta, mutta monesti esimerkiksi kun menee sitten tuonne
asemalla ja saakin siellä todistaa, niin siinä ihmeellisesti myös näin itse virvoittuu. Eli Jumala saa olla sellaisena Jumalan kanavana ja todistaa hänestä. Eli mehän emme todista itsestämme, vaan näin Jeesuksesta, Kristuksesta. Eli hänessä on se voima näin pelastukseksi tänäkin päivänä. Ja otan tästä alkuun ihan lyhyesti. Otin tässä keskiviikkona tästä Jesajan kirjasta, niin otan tästä samasta kohtaa nämä kolme ensimmäistä jaetta tästä Jesajan kirjan luku 9, ihan tästä alusta kolme ensimmäistä jaetta ja sitten tuolta Tuomarien kirjasta. Eli Jesajan kirja luku 9 tästä ihan alusta, että kansa, joka pimeydessä vaeltaa, näkee suuren valkeuden, jotka asuvat kuoleman varjon maassa, niille loistaa valkeus. Sinä lisäät kansan, annat sille suuren ilon. He iloitsevat sinun edessäsi niin kuin elon aikana iloitaan, niin kuin saaliin jaossa riemuitaan. Sillä heidän kuormansa ikeen, heidän olkansa vitsan ja heidän käskiensä sauvan, sinä särjet niin kuin Midianin päivänä. Eli vaikka me asuisimme siellä kuoleman varjon maassa, niin meille loistaa se valkeus ja Herra on näin särkevä sen jumalattomien vitsan niin kuin Midianin päivänä. Ja tässähän on viittaus tässä 3.3.3.8 raamatussa tänne Tuomarien kirjaan, jossa olivat nämä Midianin päivät, jolloin tämä Midian oli näin niskan päällä Israelista ja sorti sitä. Ja Jumala sitten nostatti tämän Gideonin. Ja luen lyhyesti täältä Tuomarien kirjasta näin. Ensin tuosta luvusta 6. Eli Gideonhan on meille tällainen hyvä esimerkki siitä, että hän ei todella itsestään ajatellut näin suuria, vaan piti itseänsä näin vähäisimpänä siinä isänsä suvussa ja varmasti näin koko Israelissa. Mutta siitä huolimatta Jumala sanoi hänelle, että mene tässä voimassasi ja kohtaa tämä Midian. Ja näin se on myös meillä, että meidän ei tarvitse ajatella itsestämme suuria. Me saamme ajatella näin Jumalasta suuria ja Jeesuksesta suuria ja luottaa siihen, että hän antaa meille sen voiman näin todistaa ja tehdä sen kaiken tarvittavan, minkä hän on sitten meille näin varannutkin tässä elämässä ja mihin hän on meidät sitten näin luonut ja kutsunut mihin ikinä tehtävään niin tässä Kristuksen ruumissa. Ja luen tästä Tuomarien kirjasta luvusta 6 tästä jakeesta 25. Tuomarien kirja luku 6 ja 25, että ja sinä yönä Herra sanoi hänelle, eli Gideonille, ota härkä, joka isälläsi on, ja toinen 7-vuotias härkä, ja hajota Baalin alttari, joka isälläsi on, ja hakkaa maahan asera karsikko, joka on sen vieressä, ja rakenna ladotuista kivistä alttari Herralle Jumalallesi tämän vuoren kukkulan laelle. Ota sitten se toinen härkä ja uhraa se polttouhriksi halkojen päällä, jotka saat hakkaamastasi asera karsikosta. Niin Gideon otti palvelijoitaan 10 miestä ja teki niin kuin Herra oli hänelle puhunut. Mutta kun hän isänsä perhettä ja kaupungin miehiä peljäten ei uskaltanut tehdä sitä päivällä, teki hän sen yöllä. Kun kaupungin miehet varhain seuraavana aamuna nousivat, niin katso, Baalin alttari oli kukistettu ja asera karsikko sen vierestä hakattu maahan. Ja se toinen härkä oli uhrattu polttouhriksi vasta rakennetulla alttarilla. Niin he sanoivat toinen toiselleen, kuka on tämän tehnyt. Ja kun he tutkivat ja tiedustelivat, niin sanottiin, Gideon, Jooan poika, on sen tehnyt. Silloin kaupungin miehet sanoivat Jooalle, tuo tänne poikasi, hänen täytyy kuolla, sillä hän on kukistanut Baalin alttarin ja hakannut maahan asera karsikon sen vierestä. Mutta Joas vastasi kaikille, jotka seisovat hänen ympärillään, tekö ajatte Baalin asiaa, tekö autatte häntä? Se, joka ajaa hänen asiaansa, rangaistakoon kuolemalla ennen huomisaamua, jos hän on Jumala, ajakoon itse asiansa, koska kukistettu alttari oli hänen. Sinä päivänä Gideon sai nimekseen Jerubbaal, sillä sanottiin Baal, ajakoon itse asiansa häntä vastaan,
koska hän on kukistanut hänen alttarinsa. Kaikki midianilaiset, amalekilaiset ja idän miehet olivat kokoontuneet yhteen, tulleet virran yli ja leiriytyneet Israelin tasangolle. Silloin Herran henki täytti Gideonin, hän puhalsi pasuunaan, ja niin abieserilaiset kutsuttiin koolle seuraamaan häntä. Eli oli aika, jolloin tämä tuomarien aika, jolloin Israel oli siellä näin useasti näiden viholliskansojen näin sortama. Ja tässä kohtaa oli tämä Gideonin aika, jolloin Jumala kutsui tämän Gideonin olemaan sitten tällainen tuomari. Ja ensiksi hän antoi hänelle todella tehtäväksi kukistaa tämän Baalin alttarin. Ja näin on varmasti meidänkin elämässämme, että ne väärät herrat ja ne epäjumalat ja tällaiset muut herrat on kukistettava ennen kuin Jumala voi sitten näin antaa sen voiton ja käyttää meitä. Ja Gideonilla ei tässä ollut rohkeutta sitä näin avoimesti tehdä. Ja voi olla meidänkin elämässämme monesti, että emme avoimesti uskalla sitten käydä kaikkea tätä jumalattomuutta vastaavaan. Ikään kuin salassa teemme sitä näin hipihiljaa tai hissukseen. Mutta tämä ei kuitenkaan estänyt sitten Gideonia toimivasta, vaan hän kuitenkin sitten rohkaisi sen mielensä ja kukisti sen Baalin alttarin joka tapauksessa. Ja Jumala ei suinkaan ikään kuin lopettanut sitten käyttämästä häntä tai häntä sitten hyljännyt tässä tuomarin tehtävässä, vaikka hän näin aluksi näin arkailikin. Eli monesti meillä voi olla näin. Siinä uskon elämässämme varmasti alkutaipaleella ja ihan joka kerta se voi olla myös näin, kun tulee esimerkiksi tänne eteen puhumaan, niin ei se aina ole helppoa. Ja muistan joskus, kun lukeneeni, että tästä Charles Haddon Spurgeonistakin sanottiin, että joskus hänet jouduttiin ihan vetämään sieltä takahuoneesta sinne puhujan pöntön taakse. Eli hän kävi aina siellä kovaa taistelua, että uskaltaako hän tulla, ja hänellä oli semmoinen sota siellä henkivalloissa. Eli se on varmasti jokaisella aina, joka tulee sillä aralla tunnolla näin puhumaan Jumalan sanaa, niin ei se välttämättä ole aina näin helppoa. Mutta Jumala ei meitä todella sen tähden ikään kuin hylkää tai jätä siinä tehtävässämme, vaan päinvastoin hän tahtoo meitä näin rohkaista yhä enemmän näin menemään eteenpäin. Ja näin Herrakin täytti sitten Gideonin näin hengellään. Ja hän sai puhaltaa tähän pasuunaan. Ja en ota täältä nyt tarkemmin, me tiedämme, että Gideon sai sitten sen suuren voiton näillä 300 miehellä, kun he särkivät nämä saviastiat, eli ja antoivat sen valon loistaa ja puhalsivat näin pasuunoihin. Eli meidän tehtävämmehän ei ole ensinkään todellakaan itse näin loistaa, vaan se meidän saviastiamme tulee näin särkyä, että se Jumalan valo voi näin päästä loistamaan. Ja me voimme puhaltaa siihen pasuunoihin, eli kuuluttaa, julistaa tämän ihan kaikkisen evankeliumin tälle kansalle näin omassa sukupolvessamme, että he voisivat kohdata näin Jeesuksen. Ja usein on sitten näin, kun me avaamme sen suumme, niin ja annamme sen valon loistaa, niin itse asiassa käy juuri niin, että ne jumalattomat joutuvat näin sekasortoon. Ja varmasti on näin myös tässä lopun ajassa, että yhä enemmän ja enemmän ihmiset näin joutuvat siihen sekasortoon kaikessa siinä sokeudessaan ja pimeydessään. Eli meidän ei tarvitse huolehtia siitä, että meidän ikään kuin omassa voimassamme tarvitsisi voittaa se sota, vaan kyllä ihmiset, kun he kaipaavat sitä valoa, niin he tulevat sitten meidän luoksemme ja Herra on vetävä itse heitä sinne pelastukseen ja ihmiset ovat tällaisessa sekasorrossa ja toivottomuudessa ja sokeudessa ja varmasti käyvät toinen toistaan vastaan tässä maailmassa ja kukistavat sitten toinen toisensa. Eli meidän ei tarvitse tarttua näihin fyysisiin sota-aseisiin käydäksemme tätä sotaa, vaan me julistamme tätä Herran evankeliumia, annamme sen Jumalan valon loistaa ja sen Kristuksen valon loistaa, joka loistaa hänen kasvoistansa. Ja luen vielä lopuksi tästä psalmista 36, ihan muutaman jakeen. Eli psalmi 36 tästä
jakeesta 6 alkaen, että Herra, sinun armosi ulottuu taivaisiin, sinun totuutesi pilviin asti. Sinun vanhurskautesi on kuin Jumalan vuoret, sinun tuomiosi niin kuin suuri syvyys. Ihmistä ja eläintä sinä autat, Herra. Kuinka kallis on sinun armosi, Jumala, ihmislapset etsivät sinun siipiesi suojaa. Heidät ravitaan sinun huoneesi lihavuudella, sinä annat heidän juoda suloisuutesi virrasta. Sillä sinun tykönäsi on elämän lähde, sinun valkeudessasi me näemme valkeuden. Säilytä armosi niille, jotka sinut tuntevat, ja vanhurskautesi oikea mieli sille. Älköön ylpeyden jalka minua tallatko, älköönkö jumalattomain käsi minua karkoittako. Katso, pahantekijät kaatuvat, he suistuvat maahan, eivätkä voi nousta. Eli Jeesuksen tykönä on tämä elämän lähde, ja hänen valkeudessaan me näemme tämän valkeuden. Ja varmasti tänä päivänä niin hän tahtoo avata meillekin nämä elävän veden virrat ja antaa meille sitä virvoitusta Pyhän Hengen voimaa näin käydäksemme seuraavanakin vuonna, sitten tulevana vuonna näin hänen jalanjäljissään. Aamen. Ja noustaan yhdessä rukoilemaan, pyytämään siunasta tälle kokoukselle. Kiitos Jeesus todella tänäkin päivänä, että saamme olla täällä kokoontuneena Jeesus sinun pyhässä nimessäsi Jeesus. Ja kiitämme Jeesus sinun pelastavasta armostasi tänäkin päivänä Jeesus, sinun täytyisestä työstäsi ja siitä karitsan verestä Jeesus, joka vuodatettiin Jeesus, että meillä jokaisella voisi olla se syntien anteeksi antamus Jeesus. Katso Jumalan karitsa, joka poisottaa maailman synnin Jeesus. Kiitos Jeesus, että olet täyttänyt sen työ Jeesus, siellä ristillä Jeesus, ja meillä voi jokaisella olla rauha Jeesus tänä päivänä Jeesus. Jumalan kanssa ja yhteys Jeesus jälleen. Pääsy sinne kaikkein pyhimpään Jeesus, sinun uhri kuolemasi kautta Jeesus. Ja tänä päivänä tulemme sinne kaikkein pyhimpään Jeesus ja tartumme alttarin sarviin Jeesus. Ja pyydämme todella virvoitusta ja vahvistusta Jeesus ja voimistumista uskostamme Jeesus. Tulevaa vuotta varten Jeesus ja kaikkia näitä lopun aikoja varten Jeesus. Missä ikinä tahdot meitä näin kuljettaa Jeesus ja käyttää ja tätä seurakuntaa, jokaista meitä näin yksilöinä Jeesus. Todella virvoita ja vahvista meitä tänä päivänä, Jeesus, ja muista jokaista todistajaa, Jeesus, anna heille, Jeesus, ne sanat julistaakseen, viisaat sanat julistaakseen evankeliumia, Jeesus, ja todistaakseen sinusta, Jeesus, kaikella rohkeudella ja uskon varmuudella. Kiitos, Jeesus, että olet täällä tänä päivänä meidän kanssamme, ja tahdot meitä näin virvoittaa ja vahvistaa, ja viedä meitä eteenpäin näin uskomme tiellä, Jeesus. Kiitos, Jeesus, muista kaikkia todella niitä pois poikenneita, Jeesus, vedä heitä takaisin näin morsiusseurakuntaan, Jeesus, ja että he voisivat ottaa sen oman paikkansa, Jeesus, ja todella vahvista meitä ja virvoita ja puhdista meidät, Jeesus, odottamaan sinua ja täyttämään se tehtävämme, Jeesus, julistamaan sinun sanasi, Jeesus, tämän pimeän maailman ajan keskellä, Jeesus. Muista todella seurakunnan lähetystyötä siellä Boliviassa ja Perussa ja Etelä-Amerikassa, ja vahvista kaikkia, Jeesus, sinun työmiehiäsi täällä Suomessa ja maailmassa, missä ikinä, Jeesus, on vielä niitä, jotka vanhurskautta näin julistavat tänä päivänä, Jeesus. Kiitos, Jeesus, sinun armahtavasta laupeudesta tänäkin päivänä, Jeesus, ja jää todella siunaamaan meitä, ja ole meidän kanssamme täällä. Kiitos, Jeesus. Kiitos, Jeesus, ja istukaa, olkaa hyvä, ja lauletaan tähän väliin nyt yksi laulu, ja sen jälkeen saamme näin kuulla sitten todistuksia. Eli lauletaan tähän väliin tuo 132 näistä vihreistä lauluvihoista. Thank you.
Ja nyt saamme todella kuulla todistuksia, ja ensimmäisenä tulee todistamaan meidän veljemme Ville Nurmi Jumalan siunasta. Jumala rauhaa jokaiselle. Ja pyydettiin tähän todistamaan ja nimenomaan uskon alusta, uskon tulemisen hetkestä. Ja siitä tahdon tänään todistaa myöskin. Ja on iloinen, että saan todistaa näin monelle ihmiselle tällä kertaa. Ja mä aloittaisin siitä, mä oon uskovaisesta kodista lähtöisin. Ja mulla on uskovaiset vanhemmat, on tässä seurakunnassa saanut kasvaa ja elää nuorena. Ja sain silloin 90-vuotiaana, sain käydä uskovaisten kasteella. Ja siitä muistan sen, että sain kokea Jumalan rauhan silloin. Ja sitten kuitenkin lähdin ihan omille teille sitten nuorena. Ja hylkäsin tämän uskon, ja en päässyt juurtumaan oikein millään tapaa tähän Kristukseen, johon uskoin. Ja saan uskoa tälläkin hetkellä. Ja kuitenkin sitten tuossa 9 vuotta sitten olin tässä samalla paikalla, sain todistaa siitä, että olin saanut uudistua uskossani. Ja siinä sitten se kävi sellaisen taipaleen, että se oli ihmeellinen asia, että mä ennen sitä uskoon tuloa, ennen kuin mä aloin miettimään mitä, että mä aloin lukemaan Raamattua, ennen kuin mä aloin ajattelemaan näitä asioita ollenkaan, niin mä näin sellaisen unen. Ja kun puhutaan unista, niin nämä voi olla usein monin tosi sekavia. Ne voi olla, niin kuin, voi olla monenlaisia unia, mutta tämä ei ollut sekava uni, vaan tämä oli todella selkeä uni. Ja tässä Jumala näytti mulle, että mitä tulisi tapahtumaan. Ja siinä unessa mä olin sellaisella aukealla paikalla. Ja mä olin edessäni näin sehän vehreän sademetsän. Ikään kuin. Siellä mä näin ihmishahmoja erillään siellä metsässä. Siinä kun mä sitä katselin, mä nostin silmäni, katsoin taivaalle ja mä näin, että mua kohden oli tulos tällainen tulikivisade. Mua kohden ja sitä metsää kohden. Siinä mä tajusin siinä hetkessä, että mä voin mitään tehdä auttaakseni näitä ihmisiä. Vaan mä käänsin selkäni ja juoksin niin kovaa kuin mun jaloista lähti. Ja mä huusin Jumalaani siinä unessa avuksi. Ja siinä sitten mä sitä sitten juoksin ja huusin Jumalaani pitkän matkan. Ja siinä oli jotain esteitäkin mun tiellä. Mä niiden yli hypin, enkä niistä niin välittänyt. Ja mä vaan kuulin, kuinka ne tuhon aineet seurasi mua siinä unessa. Ja sitten mä lopulta se oli mun mielestä tärkeä asia siinä, että mä en käänty katsomaan taaksepäin siinä unessa. Mä siinäkin sen tajusin jo. Ja sitten mä lopulta vaan en voinut muuta tehdä kuin mennä polvilleni tässä unessa. Siinä ne sitten tuhonäänet lakkas kokonaan, tuli rauha. Ja siinä sitten olin siinä hetken aikaa polvillani ja noustuani siitä. Sitten katsoin horisonttiin ja näin kuinka kaikki oli palannut ihan maan tasalle. Ja mä olin kuitenkin ihmeen kautta siitä pelastunut. Mulla ei ole käynyt siinä mitään muuta kuin saanut rauhan. Ja sitten mä jatkoin siitä eteenpäin matkaani, kertoin ihmisiä uskomaan, kehotin ihmisiä. Mä kohtasin pari ihmistä unessa vielä, joita mä kehotin uskomaan ja pelkäämään Jumalaa.
Ja siellä mä sitten heräsin. Ja koska tämä, sitten mä kirjoitin tämän heti tämän unen ylös, koska mä en halunnut sitä unohtaa. Se on niin vaikuttava uni, että mä en halunnut unohtaa sitä. Kirjoitin sen englannin kielellä mun puhelimeen, ja enkä tiedä miksi, mutta kirjoitin kuitenkin sen tähden, että en halunnut sitä unohtaa. Sitten vaikka mä olin uskovaisesta kodista lähtöisin ja saanut kuulla näitä Jeesuksesta ihan lapsesta lähtien, niin silti mä olin niin kauas eksynyt Jumalasta, että mä en tiennyt, mistä apu löytyy. Mä olin niin kauas mennyt Jumalasta, että mä aloin ensin etsimään kaikki tämän maailman lätäköt ja lähteet, mutta niistä mä tulin vaan entistä ahdistuneemmaksi. Sitten lopulta mä taisin, että mä otan tämän Raamatun esille, jonka sitten muuttaessani kotoa, niin mun äiti, joka on täälläkin tänä päivänä, oli mulle sen pakannut mukaan ja sanonut, että tätähän sä et jätä tänne kotiin, vaan otat sen mukaan, kun muutat pois kotoa. Ja siitä voi olla todella kiitollinen. Ja näin sitten mä otin Raamatun esille. Mä aloin lukea paljon sananlaskuja ja saarnaa kirjaa. Ja luin sieltä täältä, luin Raamattua. Ja tämä sitten alkoi mulle tulee se, että mä ajattelin, että miten täällä sanotaan näin selkeästi nämä asiat. Että täällä on niin selkeästi kaikki tuotu esiin ja ilmi, että mulle tuli rauha siinä ensimmäisenä. Ja ottaisin tästä Joelin kirjasta. Tämä liittyy siihen uneen, jos joku ajattelee, että tällainen uni ei voi olla Jumalasta tai löydy Raamatusta tai jotakin, mitä tahansa ajatteleekaan. Niin täällä sanotaan Joelin kirja toinen luku ja kolmannesta jakeesta. Tässä puhutaan Jumalan tuomiosta ja siitä, kuinka Herran päivästä. Sen edellä käy kuluttava tuli, sen jäljissä polttava liekki, niin kuin Edenin puutarha on maa sen edessä, sen jäljissä on autio erämaa, eikä jää ketään, joka olisi siltä pelastunut. Ja edelleen sitten, tämä 11. Ja Herra antaa äänensä jylistä sotajoukkonsa edellä, sillä ylen lukuisa on hänen väkensä, sillä väkevä on hänen käskysä täyttöä, sillä suuri on Herran päivä ja sangen peljättävä, kuka voi sitä kestää. Mutta vielä nytkin, sanoo Herra, kääntykää minun tyköni kaikesta sydämestänne, paastoten, itkien ja valittain. Reväskää rikki sydämenne, älkää vaatteitanne, ja kääntykää Herran teidän Jumalanne tykö, sillä hän on armahtavainen, laupias ja pitkämielinen ja armosta rikas, ja hän katuu pahaa. Ja edelleen jakeesta tämä viimeinen jae 32. Ja jokainen, joka huutaa avuksi Herran nimeä, pelastuu, sillä Sionin vuorella ja Jerusalemissa ovat pelastuneet niin kuin Herra on sanonut. Ja pakoon päässeiden joukossa ovat ne, jotka Herra kutsuu. Tämä jo pitäisi itsessään riittää todistamaan sen, että todella Jumala kutsui minut tähän pelastukseen. Pois sieltä maailman teiltä. Ja sitten olin silloin siihen aikaan, kun mietin näitä asioita sitten, aloin miettimään, että mikä tässä elämässä on tärkeintä, mikä elämässä merkitsee, mikä on totta ennen kaikkea. Niin mä sitten mietin siinä, että kun luin Raamattua, niin mulla oli siinä vaiheessa oli tein paljon yötöitä siihen aikaan. Ja sitten mulla oli voimakkaat siteet kaveriporukkaan, mutta nämä työt sitten esti mua näkemästä kavereita silloin. Ja Jumala alkoi tavallaan irrottaa mua sieltä näiden niin kuin inhimillisten
johdatuksen kautta. Ja mun elämässä oli päihteitä silloin. Ja oli tällainen myöskin, että mulla oli, mä ajattelin nuorena ihmisenä silloin, mä olin 21-vuotias, mä ajattelin silloin, että täytyy elämässä tehdä, että täytyy nähdä, täytyy saada nähdä, kokea, tehdä asioita, mitä itse haluaa. Kuitenkin sitten, ja näin mä ajattelin, ja mä ajattelin, että mä lähden matkalle. Mä ajattelin, että mä lähden matkalle, ja näihin aikoihin, mä, vaikka mä tutkin näitä asioita, niin mä menin ja ostin tällaisen lentolipun, menolipun. Taimaa, Bangkokin. Mä olin siellä aikaisemmin käynyt ja näin. Mutta siinä sitten Jumala tarttui muun entistä voimakkaammin kiinni. Ja hän sitten, mä äidillekin siitä sitten puhuin jossain vaiheessa, että mä ajattelin, että nämä asiat saattaa olla totta. Että nämä Raamatun asiat saattaa olla totta. Ja siinä sitten äiti ihmetteli, että mitä sä oikein ajattelet, että sä oot lähdössä matkalle tonne noin, ja sä kuitenkin ajattelet, että nämä on tosi asioita. Siinä mä sitten sanoin äitille, että no, että mä ajattelin, että mä otan Raamatun sinne mukaan. Ja nyt kun mä ajattelen, niin mitäköhän siitäkin olisi tullut. Niin. No joka tapauksessa sitten, mä luin edelleen Jumalan tarttumun elämään kiinni, ja mä luin edelleen Raamattua, ja mä luin hengellisiä. Meillä on siellä Elävä sana voittaa -lehti, jota tämä seurakunta aikana on toimittanut. Ja siinä mä luin sitten, siinä oli todella vaikuttavia todistuksia. Esimerkiksi Jessen todistus, moni täällä tuntee Jessen, ja se muuhun koski todella voimallisesti. Ja sitten siellä oli myöskin sitten, siinä kun mä sitten tutkin näitä asioita ja mietin, että etsin totuutta, niin mä tulin näkemään sen, että tämä maailma, mitä tämä niin kuin ajattelee ja tekee ja mihin se kulkee, miten se toimii, niin se ei ole hyvä. Se ei ole hyvä. Ja sitten mä tulin näkemään sen, että kun ihmiset puhuu ja nauraa helvetille, mä tulin näkemään sen, että se on ihan todellinen asia myöskin. Sitten kun mä ihmettelin sitä, että maailma on niin paha paikka ja täällä on paha olla, niin sitten lopulta kun mä katsoin omaan sydämeeni, niin mä huomasin, että minä olen se suurin syntinen ja minä tarvitsen Jeesusta. Ja silloin se avautuikin tämä paikka. Se oli siinä Elävä sana voittaa -lehdessä, mutta se paikka löytyi täältä Luukkaan evankeliumista, luvusta 23. Täällä puhutaan Jeesuksen rististä. Täällä sanotaan näin, jakeessa 32. Myös kaksi pahantekijää vietiin hänen kanssaan surmattaviksi. Ja kun saavuttiin paikalle, jota sanotaan pääkallon paikaksi, niin siellä he ristiinnaulitsivat hänet sekä pahantekijät toisen oikealle ja toisen vasemmalle puolelle. Mutta Jeesus sanoi, Isä, anna heille anteeksi, sillä eivät tiedä, mitä he tekevät. Ja tämä oli se paikka, mikä mut pysäytti todella. Että mä näin, että Jeesuksen armo riittää mullekin. Että, ja se riittää ihan jokaiselle, joka tahtoo häneen uskoa ja uskoo häneen. Tässä puhuttiin vielä näistä kahdesta ristiryöväristä. Toinen heistä pilkkas, toinen kääntyi Jeesuksen puoleen. Ja mä olin ikään kuin tämä ristiryöväri, joka teki sen ratkaisu Jeesuksen puolelle, että mä haluan uskoa häneen. Ja sitten mä kerron vielä sen verran siitä, että kun mä etsin ja mietin tätä, että mä tuun seurakuntaan, mun täytyy päästä tämän seurakuntaan, niin mä mietin sitä, että mä tulin käymään tuossa, oli maanantai-päivä varmaan joulukuussa 2012, silloin 9 vuotta sitten. Ja
joulukuun alusta, niin mä kävin tuossa Hesarilla, tuossa Kulmilla maanantai-iltana. Mä katsoin, että täällä on joskus ollut niitä ehkä vastapelastuneita raamattupiirejä tai jotakin maanantaisin, mutta ei silloin ollut. Sitten mä mietin, että oli siellä niin suuri hätä, synnin hätä ja hengen ahdistus, että mä ymmärsin, että nyt täytyy jotakin tehdä asialle. No sitten, kun ei päässyt seurakuntaan ja ei tiennyt mitä tehdä oikein muutakaan, niin sitten oli tiistai päivä, se 4. joulukuuta, niin mä päätin näin, että jos tämä on totta tämä asia, niin huomenna tämä mulle selviää. Näissä mietteissä menin nukkumaan ja sitten herätessäni sitten päivässä aikaa siinä, kun teen yötöitä, otin ensimmäisenä mun housujen farkkujen taskusta, otin sellaisen traktaatin, minkä mä olin aikanaan saanut Antero Tuiskulta ja tuossa Sörnäisissä siinä samana syksynä. Mä otin sen vaan sieltä, ensimmäisenä mä luin sieltä tämän kohdan. Toinen korintolaiskirje, 6. luku. Siinä sanottiin näin, että hänen työtovereinaan me myös kehotamme teitä vastaanottamaan Jumalan armon niin, ettei se jää turhaksi. Sillä hän sanoo, otollisella ajalla minä olen sinua kuullut ja pelastuksen päivänä sinua auttanut. Katso, nyt on otollinen aika. Katso, nyt on pelastuksen päivä. Ja tämä oli mulle sellainen ihan selkeää puhetta, että tänä päivänä ja sinä päivänä mä saan antaa elämäni Jeesukselle. Ja silloin mulle muistuvaa sieltä Jesajan kirjasta ne sanapaikat mieleen. Jesaja 55 ja 8 ja 9. Sillä minun ajatukseni eivät ole teidän ajatuksianne, eivätkä teidän tienne ole minun teitäni, sanoo Herra, vaan niin paljon korkeampi kuin taivas on maata, ovat minun tieni korkeammat teidän teitänne ja minun ajatukseni teidän ajatuksianne. Aamen. Aamen. Kiitos todistuksesta. Seuraavaksi tulee sisaremme Laura Helman todistamaan Jumalan siunasta. Rauhaa kaikille. Mäkin haluan jotain sanoa mun uudistumisesta. Se tapahtui melkein 4 vuotta sitten. Ja mä mietin tosiaan niitä aikoja, kun tätä todistusta valmisteli, ja tuli mieleen vuosi 2017 kesä, kun mä silloin aikoinaan asuin ulkomailla ja tulin aina kesäisin Suomeen. Ja sitten just ennen kuin mä olin lähdössä takaisin Espanjaan, niin lähdin vanhempieni mukaan telttakokouksiin. Meillä oli aikoinaan aina kesäisin telttakokoukset, ja mä silloin kuulin siellä, mä muistan vielä ketkä silloin todisti ja puhui, ja kuulin siellä totuutta, ja se tosiaan puhutteli mua ja jäin niitä asioita miettimään. Ja näin jälkeenpäin, mikä mul jotenkin muistuu mieleen siitä, on se semmoinen turvallinen ja levollinen olo, mikä mulla oli silloin, kun mä olin uskovien yhteydessä, vaikka mun sisällä oli tosi levoton olo ja siellä kuohui. Ja mietin sitä, että tosiaan itsekin olen ollut tässä seurakunnassa vanhempien kanssa pienenä ja saanut käydä kasteella ja näin, niin osittain myös sitä, että mä tunsin paljon ihmisiä täällä, mutta niin kuin tunsin sen semmoisen Jumalan läsnäolon. Ja koin, että itsekin haluan sitä, sen semmoisen rauhan. Ja
tänä teltakokouspäivänä sitten me jäätiin mun vanhempien kanssa ja osan seurakuntalaisista kanssa sit sinne purkamaan näitä telttakokouksen sitä telttaa ja tavaroita. Ja silloin myös sitten juttelin uskovien kanssa ja koen, että olin siinä semmoisen ratkaisun paikalla, mutta en sit sitä tehnyt. Ja seuraavana päivänä sitten lähdin Espanjaan ja nämä asiat sitten pikkuhiljaa unohtui, vaikkakin ne sitten tuli aina välillä taas mieleen. Ja siinä vuoden vaihteessa sitten, kun 2018 vuosi alkoi, niin mä olin syvästi ahdistunut ja masentunut. Ja silloin oli semmoinen hetki, että mä koin, että mulla ei enää ole mitään semmoista omaa annettavaa elämälle, että mä saisin asiat ratkaistua itse tai jotenkin porskuteltua eteenpäin, vaan mä koin, että ainut asia tai ainut, mikä niin kuin tähän olisi ratkaisuna, niin se olisi Jeesus. Ja mä ihan sisimmässäni tunsin sen ja tuli mieleen tämmöinen sananlasku, 11. luku ja jae 2. Mihin ylpeys tulee, sinne tulee häpeäkin, mutta nöyrän tykönä on viisaus. Ja kun mä mietin näitä aikoja tuolla 4 vuoden takaa, niin mä olin todella ylpeä ihminen ja se ylpeys esti mua nöyrtymästä Jumalan edessä ja tunnustamasta sen, että mä oon oikeasti syntinen ja tarvitsen Jumalaa elämässäni. Ja tosiaan jouduin nöyrtymään Jumalan edessä ja toteamaan sen, että mitkä nämä mun omat valinnat tai semmoiset päätelmät tai ajatukset, filosofiat, niin ne ei mua auta, koska sisälläni sit loppujen lopuksi oli se tyhjyys. Ja silloin 2018 vuoden alussa, niin siellä Espanjassa yksin ollessani asuntoni kylpyhuoneen lattialla, mä sit itkin useamman tunnin ja mä tunsin semmoista tosi lohdutonta tuskaa ja koin, että sillä hetkellä, vaikka mä kuinka huusin Jumalan puoleen, niin mä en saanut vastausta. Ja on psalmeissa 50 ja 15 on tämmöinen monelle tuttu paikka. Ja avuksesi huuda minua hädän päivänä, niin minä tahdon auttaa sinua. Ja mun oma äiti on tämän joskus aikoinaan silloin, kun en ole elänyt uskossa, niin laittanut johonkin syntymäpäiväkorttiin muistutukseksi. Ja tämä on varmasti monelle hyvin tuttu kohta. Ja tämä aina silloin aikoinaan, kun elin maailmassa, niin tuli aina mieleen tämä kohta. Ja mä hädän hetkellä rukoilin Jumalaa, että jos sä nyt pelastat mut tästä tai vastaat mulle, niin sit mä lähden sua seuraamaan. Ja sit kun mä jotenkin ihmeen kaupalla aina selvisin niistä tilanteista, niin se sit unohtukin. Ja mä jatkoin sitä samaa elämääni, niin tuli mieleen, että tää ei lopu tähän, vaan tää jatkuu, että ja sinun pitää kunnioittamaan minua. Ja mä uskon, että mun epäuskon tähden myös siinä hetkellä, että kun mä mietin siellä kylpyhuoneen lattialle, että Jumala ei vastaa mulle, että tämä Jumala, jota mä nyt avuksi huudan, niin onko hän edes todellinen, ja kun hän ei mulle heti vastaa. Ja kuitenkin mun elämässä niin monta kertaa, vaikka mä en elänyt niin kuin hänelle, niin mun rukouksiin oli vastattu, niin koin, että sitä niin kuin mun todellista uskoa siinä koeteltiin. Ja tosiaan kun yksin siellä olin, niin oloni oli tosi yksinäinen. Ei ollut ketään, kenen luokse mennä ja pyytää, että mun puolesta siinä niin kuin rukoiltaisiin. Mut taisin mä silloin Suomeen sitten viestiä laittaa ja löysin kyllä sieltä Espanjasta erään seurakunnan, missä sitten sain. Tai mun puolesta rukoiltiin ja rukoilin tämän syntisen rukouksen ja koin siinä sitten, että tosissaan mun synnit oli anteeksi annettu
ja olin vapaa. Mutta tosiaan haluan kaikille sanoa, että tässä psalmin kohdassakin on toi alaviitti tuonne Matteuksen 7. lukuun ja jakeeseen 7. Anokaa, niin teille annetaan, etsikää, niin te löydätte, kolkuttakaa, niin teille avataan, sillä jokainen anova saa ja etsivä löytää ja kolkuttavalle avataan. Eli Raamatussa on tällainen lupaus meille annettu, että jokainen, joka etsii ja joka kolkuttaa, niin hänelle avataan. Aamen. Aamen. Kiitos todella näistä todistuksista. Ja laulutaan tähän väliin yksi laulu näistä vihreistä lauluvihoista. Laulutaan tämä 71 ja sen jälkeen kuulemme lisää todistuksia. Nyt tulee veljemme Glody Lewis todistamaan Jumalan siunasta. Jumalan rauhaa teille kaikille. Tämä on ensimmäistä kertaa, että mä teen jotain tällaista. Yleensä mä otin vain jostain pienessä kokouksessa. Mä tänään jää siitä, miten mä tulin usko Jumalaa. Mä synnyin Angolassa. Mä synnyin roomalaisessa katolisessa perheessä. Oli aina silleen, että niin kuin syntymässä lähtien mä
en mä koskaan uskonut, että Jumala on olemassa. Mulla ei ollut mitään käsitystä, että kuka Jumala on. Mä muistan se, että kävin kirkkoon aina. Vanhemmat pakotti mua kirkkoon joka sunnuntai käymään. Ja mä näin sellaisia asioita, mitä kirkossa tehtiin, että se sai mut pienessä iässä joskus 5-6-vuotiaan miettimään, että mikä tämä kaikki on, että kuka tämä Jumala on. Sitten myöhemmin elämässä oli niin käynyt mulle, että mä aloin kysellä äidiltä, että onko Jumala oikeasti olemassa, mihin me tarvitaan Jumalaa tässä maailmassa, että eikö mä voi elää ihan mitä vaan elämää mä haluan. Mä muistan, äiti ei kyllä vastannut mulle mitään sellaista, mitä mä olin halunnut vastaukseen. Niin mä annoin asian olla. Kävi niin, että mä aloin itse etsiä niin kuin Jumalaa olemassa. Mä muistan se, että mä kyselin aina muslimikaverit, että onks mitä ero on niiden Jumalalle ja niin kuin Jeesukselle. Mä muistin se, että ne yritti aina saada mut kääntymään muslimiksi. Mä muistan se, että mä mietin noita kaikki asioita, pitäisikö lukea. Muistan, että ehdottomaan Koraniinkin lukee pienenä. Angolassa tultua Suomeen, mä muistan, mua tosi paljon pelotti, että me tultiin tänne pikkuveljen kanssa kahdestaan äidin kaverin kanssa. Äiti jäi sinne kotimaahan, niin mua tosi paljon pelotti kuolema. Mun suuri pelko oli kuolema. Ja kun mä olin miettinyt kuolemasta, mä muutin 8-vuotiaana, mä muistan, että mä itkin aina, että joku päivä mä lähden pois tästä maailmasta, että mitä järkeä tässä on, miksi mä en vaan lähde nytten. Mä kerroin siitä muistakseni pikkuvelille, pikkuveli vaan pienempi, ei se halunnut auttaa, ei se pystynyt mitenkään auttaa. Ja sitten mä kyselin Enolta se, kun mä tulin Enon luo tänne. Eno kertoi mulle Jeesuksesta ja kaikkea, mitä on, mitä Raamatus kerrotaan. Mä en kumminkaan kuunnellut Enoa, en halunnut kuunnella, vaan mulla oli vaan sellainen viha, että jos Jumala on olemassa, miksi se antaa meidän kuolla, miksi se vaan antaa meidän elää ikuisen elämään. Sitten mä menin ihan omiin asioihin aina tekemään. Mä muistan, että mua aina jännittiin niin kuin olla oma itteeni, mun piti aina esittää kavereita edes, kuka mä oon. Luonneltaan olen tosi ujo, mä muistan sen, että mä oon tosi ujo, mutta sitten kaveri edes piti aina esittää. Sitten kaverit vei mut sellaiseen tilanteeseen, sellaiseen paikkoihin, mihin mä en oikeasti koko sydämestä halunnut. Mutta mä halusin, että mut hyväksyttää jollain tavalla, että mä saan jostain hyväksyntää, koska kotona ei ollut sellaista rakkautta, mitä mulle kerrottiin. Ei ollut sellaista rakkautta, että jumalisuusrakkautta. Sitten mä hain aina hyväksyntää aina kaikille muille ihmiselle. Sitten 17-vuotiaana, kun mä olin 17 vuotta täyttänyt, mä kuulin eka kerran Jumalan sanasta. Mä kävelin rautatietorilla, joku tuli antaa mulle tietyn sana vastaan, että Jeesus rakastaa sua. Mä katsoin häntä vaan silleen, että mä en kyllä ymmärtänyt tätä, mikä tämä Jeesus rakkaus on. Sitten se alkoi heti sen jälkeen kertoa mulle synnistä, että mikä on synti. Ja mun mielestä mä olin vaan tälleen, että synti on vaan sellainen asia, että jos sä oot tappanut jonkun, muuten sä et sä oot syntinen, että muuten sä joudut taivaaseen. Sitten mä muistan, että mä olen väittelen häntä vastaan, että mä oon roomalaiskatolilainen. Ihan saa mitä mä teen, mä meen vaan ripitäytyy, niin kaikki on hyvin. Kyllä mä saan paikan itselleni taivaaseen. Sitten mä muistan, että mä en halunnut kuunnella häntä, mä lähdin vaan omiin maailmoihin, omiin asioihin. Sitten synnytuskaa kovaa lisääntyi silloin. Mä muistan sen, mulla oli tosi paljon ylpeyttä. Mä muistin, että mä halusin pelastaa itteeni. Mä muistin sen, mun ego oli se, että mä halusin aina pelastaa itteeni tiettyihin asioihin, mihin mä itse vein itteeni. Aina kun mä pelastin itteeni, mun tuli sellainen ylpeä, että en mä tarvi Jumalaa. Ei Jumalaa olemassa, ei se ketään auta. Sitten mä muistan sen, että se oli vaan pahentunut ja sitten yhden illan jälkeen mä olin alkanut itkeä vaan. Sitten mä en halunnut, että kuka kuulee perheessä. Mä en halunnut, että äiti kuulee, että sä kyselee jotain, mitä on tapahtunut. Mä aloin itkeä, sitten mä en saanut nukuttua. Ja sitten mä aloin miettiä, että mä en pysty pelastamaan itseäni, mitä järkeä on elää. Se oli ensimmäistä kertaa, että mä olin miettinyt, että siinä ei ole mitään järkeä elää. Mulla ei ole toivoa elää, että pitääkö tehdä elämästä loppuun nyt.
Mutta mä en uskaltanut kertoa äitille tuosta. Mä halusin suunnitella se ihan itse. Enkä halunnut kertoa kellekään se. Sitten mulla oli aamulla oli se aamutreeni. Aamutreenin jälkeen menin takas kotiin. Mä en mennyt kouluun. Mä muistan, että menin takas kotiin. Äiti oli siinä olohuoneessa, ylisti Jumalaa. Ja sitten, kun hän ylisti Jumalaa, ylistyksen oli sellainen sanapaikka, että ei se sanapaikka ollut, vaan siinä ylistyksellä oli se, että ne alkoi kertoa Jumalan armosta, että ei ole mitään syntiä, mitä Jumala ei pysty antaa anteeksi. Mä muistan, että se kosketti mua tosi paljon. Silloin oli ensimmäistä kertaa, mä avasin Raamattu itsekseen. Mä muistan, mä avasin Raamattu ja mä aloin vain itkeä kyynelle. Mä en kyllä lukenut sitä, mä aloin vain itkeä ja sitten mä suljin se, en mä halunnut. Ja sitten taas jatkuu, että olo vaan pahennui. Sitten jossain vaiheessa mä päätin rukoilla, jos Jumala on olemassa, jos hän on oikeasti olemassa, hän voisi pelastaa mua tässä. Mä muistan sen, mä aloin vaan itse tutkia Raamattu ja sitten mulla tuli tällainen sanapaikka Hosea kirja 5. luku 15. Jumala puhuu tässä. Mä muistan, mä avasin Raamattu ja sitten tässä heti tuli tämä sana. Jumala puhuu tässä, että minä menen takaisin paikoilleni, kunnes he ovat syyntänsä kärsineet ja etsivät minun kasvojani. Ahdistuksessa he minua etsivät. Silloin mä aloin rukoille Jumalaa, mä polvistuin eka kerta. Se oli ensimmäinen kerta, että mä rukoilin Jumalaa, mä polvistuin, mä aloin rukoille Herraa. Mä en tiedä, miten rukoillaan, koska mä muistin, että mulla oli aina äiti Maria rukousta ja kaikkia iltarukousta, mitä mulla oli. Mä en niistä välittänyt, mä vaan polvistuin, mä olin henkilökohtaisesti alkaa kertoa mun ongelmasta. Mä aloin kertoa kaikkea, mitä mä oon tehnyt Jumalalle. Sitten tuli taas toinen sanapaikka silloin samalla, että kun mä avasin, mä muistan, mä luin Raamattu vielä sen jälkeen, kun mä rukoilin, tuli Hesekielin kirja 18, ihan viimeisen lukuun asti. Herra kehotti, mä uskon, että se koski ihan minut itse, koska se oli viimeinen asia, joka sai minut luopumasta mun vanhasta elämästä ja seuraamaan Jeesusta. Hesekielin kirja 18, luku 31. Heittäkää pois kaikki syntiinne, joilla te olette rikkoneet. Tehkää itselleni uusi sydän ja uusi henki. Ja minkä tähden te kuolisitte, Israelin heimo? Sillä ei ole minulle miele kuolevaan kuolemaan, sanoi Herra. Siis kääntykää, niin te saatte elää. Mä muistan, mä aloin kysellä, mikä toi kääntyminen on. Mä kyselin äidiltä, mitä mun pitäisi tehdä, että mä kääntyn. Äiti heitti mulle kaikkea, mitä roomalaiskatolilaisissa opetetaan. Että pitää tehdä kaikkia asioita, että pitää rukoilla äiti Maria ja sitten jotain tiettyä asioita viedä almuun. Ja mulla ei ollut yhtään mitään niin kuin sellainen ajatus, että joo, että onko se vaan se, entäs mun vanha elämä, entäs minun syntini? Sitten äiti oli kysellyt, että syntiä on tehnyt. Sitten mä muistan, mä sanoin äitille, kyllä syntiä on tehnyt. Kyllä jokainen ihminen on tehnyt syntiä Raamatun mukaan. Äiti oli miettinyt silloin, että mä olin mennyt johonkin kulttiin, kun mä sellaisia aloin puhua. Mutta mä muistan, mä otin hänelle sanapaikkaan, missä mä kerroin hänen samasta paikasta, että jokainen ihminen on tehnyt syntiä. Sen saman iltana mä annoin elämäni Jeesukselle. Mä haluan kysellä myös häneltä, mitä mun pitäisi tehdä, että mä en usko, että minulle syntiä antaisit. Herra lohdutti mua, antoi mulle aina lohdutusta. Se toi mulle sellaisia uskovaisia ihmisiä, jotka kertoi mulle siitä kääntymisestä, koska mä muistan se, että mulla ei ollut mitään tietoa, mitä mun pitää tehdä. Pitääkö mun niin kuin auttaa köyhiä vai mitä mun pitäisi tehdä.
Sitten ihmiset alkoi kertoa mulle se, että sun pitäisi heittää pois sun synnit ja tunnustaa Herralle, että sä oot tehnyt synti ja kääntyä ja uudesti syntyä. Sitten kun mä olin kysellyt uudesti syntymisessä, ne selitti mulle, että sun pitäisi seurata Jeesus ja unohtaa vanha elämä. Mä muistan sen, että mun vanha elämä oli musta niin vahvasti kiinni, että mä en halunnut luopua siitä. Mä en missään nimessä halunnut luopua siitä. Sitten mä tein Herran kanssa sopimuksen, että Herra, jos sun pitäisi antaa mulle jotain, että mä luopuisin, koska mitä järkeä mulla on luovuttaa mun elämää. Mä näin, että sä kuolit, eli mulle käy varmaan samalla tavalla, että mä vaan kuolen ilman mitään. Mä muistan se, kun mä selitin ton, mä aloin rukoilemaan Jumalaa, että anna mulle sellaista uskoa, että mun ei tarvi odottaa, että sä annat mulle jotain, koska mä luin tässä kaikki profeetat, ne kuolivat, kaikki niitä kivitettiin. He silti uskoi, ne luotti sinun armoon, ne luotti, että sä jonain päivän niitä herätät kuolesta. Mä muistan, seuraava päivän mä menin kirkkoon. Kirkossa pappi alkoi kertoa, ei ollut siis roomalaiskatolaiskirkko, se oli vaan niin kuin normaali seurakunta, meni kirkko, uskovainen veliveimy. Sitten se alkoi kertoa, että Herra seurasi, että jos haluat seurata Jeesusta, ei vaati mitään sun, ei vaati, että saat jotain, se vaati vaan, että sä niin kuin uskot häneen, hän kyllä pitää sinusta huolta kaiken aikoin, kaiken elämäsi niin kuin ongelmiin. Mulla oli tosi vaikea, niin kuin, kun mä tulin sellaisessa angolaisessa perheessä, että se oli tosi vaikea miettiä, että jos mä niin kuin luovutan, mä tuun uskoon, se on varmaan sellaisen, että mä elän niin kuin jossain munkkina, että mun ei tarvitse tehdä mitään, mun ei tarvitse niin kuin käydä duunia, mitä mä pääsen elättämään mun äitiä tai perhettä. Mutta sitten kun mä Raamattu luin koko ajan, mä rakastuin Raamattu lukemiseen, mä luin koko ajan se, että Herra haluaa kumminkin, että mä sitä teen, se antaa mulle elantoa kaikilla tavoin, hän pitää minusta huolta. Ja mä aloin uskoa hänen sanaa, mä aloin uskoa se usko, että sai mut tekemään, niin kuin luovuttamaan mun vanha elämä ja antaa mun koko elämä Jeesukselle. Ja siitä asti mä oon alkanut seuraa hänet tähän päivän asti, ja mä muistan, että Herra vei mut tosi vaikea tilanteisiin, tosi vaikea asioihin, jopa usko tullessa, että jossain vaiheessa mä halusin luovuttaa uskoa, mä en tiedä miksi tuli silleen, että mä halusin luovuttaa uskoa, ja sitten mä kävelin siinä samana päivänä, mä näin velje Daavidi, hän kertoo hänen uskon tulemiseen, sitten se kertoo, että hän oli menossa naimisiin. Ja se kosketti mua tosi paljon, se sai mut miettimään, että Herra kyllä pitää uskovaisia, niin kuin uskovaisista huolta. Se sai mut uudestaan niin kuin tulla takaisin Herran luo. Sitten kun mä tulin takaisin Herran luo, mulle ei löytynyt sellaista, niin kuin, sellaista seurakuntaa, mihin mä voisin käydä, että mä saisin niin kuin etsiä Jumalaa. Mä muistan, mä vaelsin kaikkialla, mä menin ihan missä vaan. Ja jossain puhuttiin ihan eri Jeesuksesta, mitä niin kuin on Raamatussa puhutaan. Se sai mut vetäytyä ihan yksinäisyyteen. Ja mä luulin, että yksinäisyyteen vetäytymisessä mä niin kuin pääsen parempiin, koska mulla oli se, että mun ei tarvitse mennä mihinkään seurakuntaan, koska ei ne palvele Herraa. Myöhemmin elämässä kävi niin, että mä olin taas poikkeunut taas pois Herralta ja se oli niin kuin viimeinen kerta, että mä en halunnut enää niin kuin mennä takaisin, koska elämä vaan löi enemmän ja enemmän. Mä soitin veljelle, itse asiassa mä lähetin veljelle Davidille viestiä, mä muistan sen, mä kerroin tilanteesta. Hän sitten kertoi mulle tästä seurakunnasta ja kertoi mulle, että tässä pidetään jotain nuorten kokouksia, ja kun kävi eka kerran nuorten kokouksia, mä näin tosi paljon nuoria, jotka oli uskossa, sai mun uskon vahvistumaan tosi paljon, ja silloin mä en halunnut enää vetäytyä yksinään, mä halusin aina käydä nuorten kokouksissa, että mä saisin niin kuin tuntea Herran enemmän ja enemmän. Ja sen päivän lähtien nuorten kokouksen jälkeen mä halusin antaa mun koko elämäni Jeesukselle, en halunnut enää olla sille, että mä toinen jalka olisi aina maassa, mä halusin, että mä annan mun kokonaisuuteen elämäni kuolemaan asti, ja Herra alkoi niin kuin toimia minussa, alkoi myös
käyttää minut monenlaisiin nuorteen, tosi paljon nuorille, jolle kävi samoja asiat kertomaan, niin kuin jakamaan mun uskoa tulemisesta, kertomaan niille, että Jumala on olemassa, että meillä kaikilla on toivoa, ei mitään muu on autetta, ei mitään auttaa paitsi Herra. Ja sen jälkeen Herra myös antoi mulle puolison. Se tapahtui tosi paljon Herran kunniaksi. Se ei tapahtunut koskaan niin kuin minun kunniakseni. Se tapahtui tosi paljon Herran kunniaksi, että mä sais, niin kuin Herra voisi käyttää mua siinä, että voisin loistaa Jumalan kirkkautta ja Jumalan valoa muille nuorelle. Ei ollut mitään enempää, vaan toi mitä mulla oli tossa. Ja mä uskon, että Herra vietään tehtävän, mitä hän aloitti loppuun asti. Hän ei minusta luopu, vaikka minä hänestä luovun, hän aina vetää mua takaisin ja vie mut aina eteenpäin. Että elämäni pahin pelko on Jumala ottanut se pois, että kuolema ei enää hallitse mua, että jonain päivänä mä voin. Mä uskon, että Jumala nostaa minut kuolesta. Se oli elämäni tärkein asia antaa Jeesukselle koko elämä, eikä vaan osina, vaan jokaisen ruumin osani annoin Jeesukselle, että hän saisi käyttää minut ja toisi hänen valossa tähän maailmalle. Kiitos. Kiitos veljelle todistuksesta. Aamen. Ja seuraavaksi tulee sisaremme Aino Kuoppala todistamaan Jumalan siunasta. Joo, rauhaa vaan jokaiselle. Uuden vuoden kokous. Ja voin sanoa, että on ehdottomasti kaikista tapahtumarikkain vuosi, mitä elämässä on ollut. Ja joitakin vuosia sitten itse olin jossain noissa penkeissä istumassa ja kuuntelin muiden uskoontulotodistuksia UV-kokouksissa. Ja sitä aina tunsi sellaisen piston sydämessä, että no, jotkut on antanut elämänsä Jeesukselle, mutta en minä nyt vielä kuitenkaan varmaan itse tuossa tilanteessa ole, mutta nyt sitten olen itse tässä. Ja noin vuosi sitten on mun hengellisen uudesti syntymän taikka uudistumisen vuosipäivä, että siitä on nyt aika lailla vuosi, kun se tapahtui. Ja aika samat taustat on kuin monella muullakin nuorella täällä, että on uskovaiset vanhemmat ja he ovat sitten täällä meitä lapsia tänne meitä tuoneet ja täällä ollaan kasvettu ja tutustuttu toisiin nuoriin myös ihan pienestä pitäen. Ja kävin noin 12-vuotiaana täällä kastella ja sain silloin ensimmäistä kertaa täyttyä Pyhällä Hengellä, mutta sitten oli semmoinen ikä, että just meni sinne yläasteelle ja sitten oli tarvetta hakea ihmisiltä hyväksyntää ja mennä sen valtavirran mukana sitten. Ja aika nopeasti siitä sitten lähti Herran poluilta niin omille poluille sitten siinä. Ja sitä kesti aika monta vuotta, että oli ihan kaukana Jumalasta. Ja siitä sai kyllä sitten maksaakin, niin kuin varmasti monet tunnistaa sen, että on ollut esimerkiksi suurta ahdistusta tai masennusta sitten, minkä kanssa on saanut kamppailla. Ja sitten kun on uskovaiset vanhemmat, niin on kuitenkin tiennyt totuudesta, mutta sitten elänyt tavallaan toinen jalka maailmasta, toinen jalka sitten siinä, että tietää totuuden. Ja siinä itsekin olin. Ja sen takia, vaikka eli syntielämää, niin sitä synnistä ei koskaan voinut nauttia täysin siemauksin juuri sen takia, että oli se omatunto, mikä syytti, koska tiesi, että nämä asiat on väärin kuitenkin Herran silmissä, vaikka ei tahtonut antaa sit kuitenkaan silloin vielä elämää Herran käsiin kokonaan. Mutta tuossa pikkusen reilun vuosi sitten, 2020 loppuvuodesta lokakuusta, niin, tai se syksy, mikä siinä oli, niin muistan erityisen ajan, että oli suurta ahdistusta. Ja
vielä siinä kohdassa niin ei ollut sellaista, ei nähnyt sitä, että okei, tässä on kysymys nyt siitä, että pitää antaa elämä Jeesuksen käsiin kokonaan. Niin sitten siinä alkoi etsimään fiilistä just kaikkialta muualta, maailmasta ja muualta, että esimerkiksi musiikista pidin itseni sellaisena musiikki-ihmisenä, että sitä rockia ja metallia piti ränkyttää 24/7 ja muuta tämmöistä. Ja sitten kun oli täyttänyt sen 18 vuotta, niin alkoi ravaamaan sitten kaikissa rockifestivaaleilla ja konserteissa ja kaikessa mahdollisessa. Ja sitten niistä on seurannut muita juttuja sitten. Mutta kuitenkin Jeesuksen veri alkoi sitten murtaa kaikki näitä synnin kahleita ja tätä musiikkiakin, mikä sitten mua sitoi vahvasti maailmaan, niin mulle linkattiin semmoinen hengellinen soittolista, missä oli hengellisiä kappaleita. Ja vaikka mä kuuntelin maailman kappaleita, niin mä ajattelin, että mikään ei voi olla parempaa kuin tämä, että niinku, eihän tästä pääse enää paremmaksi, että en mä pystyisi lopuun ikinä musiikista. Niin, sitten mä kuuntelin niitä hengellisiä kappaleita ja siellä oli yksi tietty laulaja niin, ja selkeästi Pyhä Henki oli hänenkin äänestä vaikuttanut ja laulamisessa, niin mä ajattelin, että vau, että mä en ole ikinä kuullut kauniimpaa ja mä ihastuin niihin hengellisiin lauluihin, mitä täälläkin on sitten laulettu. Ja sitten tupakkaakin poltiin siinä varmaan joku 5 vuotta, aloitin sen todella nuorena, että joku 14-15-vuotiaana. Se oli sitä yläasteen aikaa, kun oli tarvetta esittää kaikille, että on jotenkin siisti tyyppi ja tälleen. Sitten mä lopetin tupakoinnin tuossa 2020 syksyllä ja mä ajattelin silloin vielä, että joo, että en mä tätä niin kuin Jeesuksen takia tee, että mä teen tätä itteni takia ja näin. Mutta sitten myöhemmin syksyllä sitten, niin oikeastaan silloin niin heräsi semmoinen valtava synnin tunto kaikesta, mutta oli kuitenkin... olin niin vahvasti uskonut kaikki sieluvihollisen valheet, että enemmänkin se synnin tunto aiheutti sellaista inhoa itseään kohtaan. Ja se vaan osoitti, että kuinka saastainen ja syntinen ihminen on, ja että miten inhoittavia ja iljettäviä tekoja ihminen voikaan tehdä. Niin se enemmän sitten johti siihen, kun oli uskonut kaikki sieluvihollisen valheet, niin se enemmän johti siihen, että et enemmän mietti sitä, että haluaisi mieluummin päättää päivänsä, että ei tällaista pysty kestämään tällaista syntitaakkaa. Mutta sitten, kun tiesi kuitenkin Jumalan olemassaolosta, että sitä ei ole koskaan kuitenkaan epäillyt, vaikka Jumala ei ole aina kunnioittanutkaan näillä maailmanpoluilla, niin tiesi, että Jumala on olemassa ja että ei sitä voi omaa henkeä riistää itseltään, että se on semmoinen asia, että sitä ei kyllä... Niin kuin sit löytää itseänsä kyllä tuolta helvetistä, että jos niin tekee. Ja tuli semmoinen vahva ajatus tai tämmöinen sydämelle, että mä en voi enää paeta totuutta. Että jos mä en tee parannusta, niin mulla on paikka sitten siellä helvetin liekeissä. Että jos mä kuolisin tänä iltana, niin mä olisin siellä. Että mun pitää antaa elämä Jeesuksen käsiin kokonaan. Ja sitten Jeesuksen sovitustyössä ja sen pyhän veren kautta niin sai kokea todellisen vapauden kaikista synnin kahleista. Ja siinä todella kirkastui, että mitä tarkoittaa, kun antaa elämänsä kokonaan Jeesuksen käsiin. Että silloin yritti pari kertaa tulla itse uskoon omin voimin, ja mistä mä kerroin viime todistuksessa viime syksyllä, että mitä siinä sitten kävi, kun heitti niitä päihteitä sinne roskikseen, niin sitten ei mennyt kuin varmaan tunti, niin kävi jo hakemassa ne sieltä takaisin, että ei omassa itsessä ja omassa voimassa pysty mitään tekemään. Ja että jos ei Herra itse vedä meitä puoleensa, niin ei me voida sitä itsekään tehdä kuitenkaan. Ja kuitenkin... sen tiesi, että Jumalan armo on niin suuri, se kattaa kaiken, että vaikka kuinka sydän syyttäisi mistä tahansa asiasta, synnistä tai muusta, niin sydämeen kuitenkin tuli sellainen rauha, että tavallaan Jeesus sanoi, että hei Aino, että mä oon jo masannut sun syntivelkasi, että ole rauhassa, että sun synnit on pesty verellä ja niitä ei enää ole. Ja... Sitten noin vuosi sitten
tiesin, että täällä tai meillä on näitä nuoria täällä, niin että he pitivät nuorten raamattupiirejä. Sitten mulla tuli sydämellä, että mä voisin kanssa lähteä mukaan sinne ja kuunnella, että mitä siellä on. Ja seurasin sitten useamman kerran siinä sivussa, että kun siellä tutkittiin raamattua ja muuta. Ja sitten mä aloin käymään myös näissä seurakunnan kokouksissa. Oli vielä niitä aika voimakkaita koronarajoituksia silloin, että täällä oli ihan rajoitetut kävijämäärät ja piti ilmoittautua ja kaikkea, mutta aina mä livahtelin tänne. Ja, no onhan mä tällä kirjalla kuitenkin, mutta livahdin tänne kokouksiin sitten ja täällä oli vaan niitä rukouskokouksia, mutta siinä oli kuitenkin aina semmoinen rauha mukana ja mua ei edes jännittänyt tulla tänne ihan ypöyksin, vaikka kukaan sisarista tai velistä ei ollut täällä mukana tai mitään tämmöistä, että ihan yksin vaikka oli täällä, niin uskalsi kuitenkin olla. Ja siinä tunsi sellaisen Herran läsnäolon, että se on minä ja Herra siinä kuitenkin. Ja sitten Herra otti musta kiinni ja sitten kaikki hommat alkoi vaan luistamaan, että Herra ojensi hänen auttamaan käsivartensa mulle ja sain tarttua siihen. Ja sen jälkeen ollaan sille tielle jääty, kiitos Herralle. Ja sitten myöhemmin sit uskon tulossa, niin mun pikkuveli Antero mainitsi siitä, että hänellä ja sitten mun nykyisellä aviomiehellä Paulilla, niin heillä oli semmoinen sopimus, että Antero oli joskus ehdottanut, että rukoillaan, että Aino uudistuu uskossa. Ja he olivat sitten tehnyt sen sopimuksen, että he muistivat mun uudistumista rukouksiin. Ja siitä sitten ei kauan mennytkään, niin sitten sain todella uudistua uskossa. Ja hekin vetosivat siihen Raamatun paikkaan, mikä löytyy Matteuksen evankeliumista ja 18. luku ja 19. jae. Matteus 18.19, missä Jeesus sanoo, että vielä minä sanon teille, jos kaksi teistä maan päällä keskenään sopii mistä asiasta tahansa, että he sitä anovat, niin he saavat sen minun isältäni, joka on taivaissa. Niin tämä on sellainen asia, että tämä anominen, että se ei ole sellaista, että Jumala että anoo mulle vaikka Lamborghini, vaan et saa ihan mitä tahansa, mitä anoo. Siis tämä on semmoinen asia, että se kirkastaa Jumalan nimeä, että nämä kaksi oli rukoillut mun sielun uudistumisen ja pelastumisen puolesta. Ja se kirkastaa Herra Jeesuksen Kristuksen nimeä. Niin se on semmoinen asia, että minkä Herra halusi sitten antaa. Ja se oli Herran suunnitelmissa. Herra oli kaiken edeltä käsin nähnyt kuitenkin. Ja tosiaan sitten tämän vuoden heinäkuussa sitten mentiin Kihlojen Paulin kanssa ja viime kuussa mentiin naimisiin, että Herra johdatti puolisonkin sitten hyvin nopeasti siinä uskon heti alkutaipaleella jo. Ja me ollaan sitä monesti ihmeteltykin, että miten kaikki vaan tapahtui, että ei todellakaan ole mitään omassa voimassa tapahtunut, kun hyvä, että pysyy itsekään messissä, että mitä tässä on niin kuin tapahtunut kaikissa näissä asioissa. Ja sitten tähän loppuun mä haluan lukea tämmöisen sananpaikan, mikä on jo tässä kerran luettu. Eli se on se toinen korintolaiskirja, 6. luku ja 2. jae. Sillä hän sanoo, otollisella ajalla minä olen sinua kutsunut ja pelastuksen päivänä sinua auttanut. Katso, nyt on otollinen aika. Katso, nyt on pelastuksen päivä. Eli vaikka tämäkin sananpaikka on tässä jo kerran tullut esille ja näin, niin tämä oli semmoinen paikka, mikä uskon alkutaipaleella sitten puhutteli todella voimakkaasti. Että se on todella tänä päivänä, että nyt on pelastuksen päivä, että sen on tartuttava sitten. Ja ei ole kuitenkaan mitään sattumaa, että tämäkin paikka tässä on nyt sanottu. Että jos täällä on joku ihminen, joka kuulee tämän, niin ottakoon sitten vaari siinä Jeesuksen ja Jumalan armosta siitä. Ja tässä on minun uskoon tulo todistukseni ja Jumalan rauhaa vaan kaikille. Aamen. Kiitos Jeesus tästä todistuksesta. Ja odotetaan tähän väliin yksi laulu näistä vihreistä lauluvihoista ja sitten
saamme kuulla vielä todistuksia. Odotetaan tämä 87 näistä vihreistä lauluvihoista. Todistamaan sisaremme Suvi-Maria Koivisto Jumalan siunasta. Rauha kaikille. Jännittää aika paljon jotenkin yhtäkkiä. Mä oon ollut nyt 6 vuotta uskossa ja mua pyydettiin todistaa mun uskoontulosta. Mä voisin kertoa vähän mun entisestä elämästä, että mun arvot oli täysin Raamatun vastaisia. Mä elin luonnottomissa suhteissa, sellaisissa samaa sukupuolta olevissa suhteissa. Ja mä olin sisäisesti tyhjä ja todella onneton. Mä etsin rakkautta muista ihmisistä. Mutta mikään määrä rakkautta ei koskaan riittänyt täyttää sitä sisäistä tyhjiötä, mikä mulla oli. Mä kärsin itse tuhoisesta masennuksesta ja silloin mä sain kokea todeksi sen, mitä Raamattu sanoo sielun vihollisesta. Johanneksen evankeliumissa luvussa 10 ja jakeessa 10. Varas ei tule muuta kuin varastamaan ja tappamaan ja tuhoamaan. Ja musta todella tuntui siltä, että joku tahto tuhota mut sisäisesti sisältä päin. Kaiken tämän mun elämän keskellä mulle kuitenkin avautui ensimmäinen etsikaaika. Ja mulla oli uskovainen ystävä, jonka mä olin pitkään tuntenut. Kun mä kysyin häneltä, että mitä Jumala ajattelee mun elämästäni, niin hän vastasi, että
Jumala rakastaa ihmistä, mutta vihaa syntiä. Ja mä mietin paljon sitä, että Raamattu sanoo, että mä oon matkalla kadotukseen. Mietin paljon helvettiä. Ja että Jumalan edessä ne asiat, mitä mä harjoitin, niin ne oli vääriä. Ja mä aloin käymään kokouksissa ja puhuin paljon hengellisistä asioista mun ystävän kanssa. Ja jopa mun entinen paras kaveri sanoi, että se ei voi enää olla mun ystävä, koska mä aloin puhua sellaisia asioita, mitä mä silloin puhuin. Mutta silti mä käänsin selkäni Jumalalle, koska mä rakastin enemmän syntiä. Ja sen jälkeen mun elämä meni entistä riettaammaksi ja onnettomammaksi. Ja mä käännyin muihin niin sanottuihin hengellisiin asioihin ja New Ageen. Ja mä yritin löytää itsestäni rauhaa. Ja mä lähdin matkustamaan ja menin reppureissaajaksi Aasian vuodeksi. Ja sillä matkalla mä kävin läpi melkein kaikki keinot, millä tavalla voi löytää sisäistä rauhaa. Ja mä sain monia yliluonnollisia kokemuksia, mutta ne oli vaan kaikki hetkellisiä. Ja aina mua ahdisti jälkeenpäin, koska ne kokemukset ei ollut jumalaista. Ja vaikka mun rahat olisi riittänyt vielä sinne matkustamiseen, niin joku kuitenkin yhtäkkiä alkoi vetää mua takaisin Suomeen ja mulle tuli pakko mieleen palata takaisin Suomeen. Ja se oli Jumala. Ja Jumala alkoi silloin tarttua mun elämään, mutta se työ, mitä Jumala teki, oli tosi näkymätöntä. Ja se tapahtui paljon asioita. Mä en halunnut enää juoda alkoholia yhtäkkiä, mä en halunnut katsoa elokuvia. Sitten mä en enää viihtynyt niissä vanhoissa kaveriporukoissa. Ne asiat todella pimeiltä, mitä ne teki, ja se oli ahdistavaa. Ja mulle avautui silloin mun toinen etsikkoaika. Ja mulle tuli voimakkaita ajatuksia, mitä mä en edes ymmärtänyt, että mitä ne tarkoitti. Mä halusin antaa mun elämäni kokonaan Jumalalle, mutta mä en edes tiennyt, kuka Jumala on ja mitä se ajatus tarkoittaa, että antaa koko elämänsä Jumalalle. Ja mulla oli myös kaipaus olla puhdas, mutta mitä se tarkoitti, sitäkään mä en tiennyt. Ja mä halusin löytää totuuden, vaikka se olisikin jotain, mikä oli vastoin mun omia ajatuksia ja sitä, mitä mä koin oikeaksi. Ja vaikka mä olin aina ajatellut, että mä uskon Jumalaan New Agein kautta, niin silti mulle tuli jostain halu löytää Jumala ja totuus muualta kuin sen New Agein kautta. Ja mä rukoilin 3 kuukautta, että Jumala, oletko sä olemassa? Ja se pelotti mua tosi paljon ja se hävetti mua, koska mä tajusin, että mä oon ikään kuin ulkopuolella Jumalasta, enkä tunne Jumalaa ja mä oon kaukana Jumalasta. Ja mä mietin, että kuuleekohan Jumala mullaisen huudon ja ne rukoukset, koska mä olin niin kuin siinä New Ageissä niin voimakkaasti. Ja sitten mä ajattelin, että jos on olemassa todellinen ja elävä Jumala, niin silloin hän voi ilmoittaa itsensä mulle henkilökohtaisesti. Ilman, että kukaan aivopesee mua omaan uskoonsa. Ja kun mä rukoilin Jumalaa, että onko hän todellinen, niin mä sain varmuuden siitä, että on olemassa Jumala. Mä tunsin ulkopuolisen voiman. Sitten se avasi mulle vaan entistä enemmän kysymyksiä, kuka sä olet Jumala ja mitä sä tahdot musta. Ja kun mä mietin näitä asioita, niin yksi vieras poika tuli mun luokse metroasemalle ja sanoi, että musta tuntuu, että Jumala haluaa puhua sulle Jeesuksesta. Ja mä tiesin sydämessäni, että se oli vastaus Jumalalta, että Jeesus oli se vastaus. Ja että mun täytyy lähteä seuraamaan Jeesusta. Ja mä ihmettelin, koska maailma on täynnä kaikenlaisia totuuksia, että se totuus olisikin niin kuin Jeesus kaikista niistä muista. Sitten mä olin matkalla töissä kotiin, kun mä näitä asioita mietin ja mä sydämessäni kysyin, että kuka sä olet Jeesus? Ja mä kysyin, että oletko sä olemassa? Ja heti mä sain nähdä hänet. Mä en nähnyt häntä fyysisillä silmilläni, mutta ikään kuin mun sisäisillä silmilläni mä näin hänet. Ja mä näin suuren kirkkauden ja ihmisen muotoisen olennon ja se oli Jeesus. Ja heti kun mä hänet kohtasin, niin mä ymmärsin välittömästi, että mitä tarkoittaa sana synti. Ja samaan aikaan mä sain kokea suurta rakkautta, suurinta rakkautta, mihin mä olin koskaan törmännyt. Ja mä tiesin, että Jeesus rakastaa mua. Ja mä tiesin, että kaikki valinnat, mitä mä olin koskaan elämässäni tehnyt, oli
oli vääriä ja ne oli syntiä, koska mä en ollut koskaan kääntynyt Jumalan puoleen ja kysynyt häneltä, että mitä mieltä hän oli asioista mun elämässä. Ja kaksi tietä avautui mun eteen. Mä voisin jatkaa sitä elämää, mitä mä olin siihenkin asti elänyt. Ja silloin mä saisin tehdä ihan mitä mä haluan ja mä saisin itse päättää kaikessa. Tai sitten mä voisin antaa elämäni Jeesukselle ja lähteä kulkemaan sitä tietä, minkä hän oli mun elämälleni suunnitellut. Ja mä olin kyllästynyt silloin, siinä vaiheessa mun omiin väärin valintoihin. Niin, ja siihen, että kaikki mun valinnat johti aina umpikujiin. Mutta mä en tehnyt vielä siinä oli paljon vääntöä ja taistelua. Ja tyyli, että mä olin ostanut taas menolipun maailmalle, ja mulla oli kuukausi enää aikaa tulla uskoon, ja mä halusin tulla uskoon, ja mä rukoilin Herralta, että se voisi johdattaa mua eteenpäin, koska mä en tiennyt, että miten tullaan uskoon, ja mä en tiennyt, että mitä hän haluaisi, että mä teen seuraavaksi. Ja sitten Herra sanoi, että ota Herra Jeesus sun herraksesi ja ota kaste. Ja vaikka mä en ymmärtänyt mitään Raamatusta tai muistakaan uskon asioista, niin mä käsitin, että se on kuitenkin Jumalan tahto mun kohdalla. Ja päivä ennen kastetta mä kysyin Herralta, että onko mun ihan pakko ottaa se kaste. Ja mä kuulin äänen päässäni, että mä en voi vaikuttaa sun elämässä, jos et sä ota sitä kastetta. Ja silloin mä sain pyytää mun syntejä anteeksi. Mä tunnustin Jeesuksen mun pelastajaksi ja herraksi. Vanhemmisto veljet rukoili mun puolesta. Mä sain täyttyä pyhällä hengellä, jossa merkkinä mä sain puhua uusilla kielillä. Sitten mä menin kasteelle. Ja sen jälkeen mä sain kokea, mitä on olla sisäisesti puhdas, kun Jeesuksen veri sai pestä mun synnit pois. Ja se tuntui siltä, että kun on käynyt suihkussa ja sä oot niin kuin ulkoisesti ihan puhdas, niin siltä musta tuntui sisäisesti ja mä en ollut koskaan tuntenut mitään vastaavaa. Ja se oli ihan aivan todellista. Ja se mun sisäinen tyhjä, mikä mulla oli aina ollut, niin se täyttyi rauhalla ja Jumalan rakkaudella. Ja mä sain pysyvän rauhan, sen rauhan, minkä Herra Raamatussa lupaa antaa niille, jotka häntä seuraavat Johanneksen evankeliumissa 14. luku ja 27. Rauhan minä jätän teille, minun rauhani, sen minä annan teille. En minä anna teille niin kuin maailma antaa. Mä kerran todistin mun työkaverille mun uskontulosta ja mä kerroin siitä elämästä, mitä mä olin elänyt ja mä olin matkustellut ja tehnyt kaiken, mitä mä itse halusin. Mutta että sitten kun mä olin kohdannut Jeesuksen, niin mä jätin sen kaiken entisen elämäni taakse ja lähdin niin kuin seuraamaan Jeesusta. Ja se mun työkaveri ihmetteli, että mikä sai sut ihan oikeasti jättämään sen kaiken Jeesuksen takia. Ja vaikka mä kuinka yritin selittää, niin se ei tuntunut, se halusi tietää sen ihan perimmäisen syyn. Ja sitten mulle tuli mieleen yksi vertaus, mikä on Matteuksen evankeliumissa. Ja luvussa 13 ja jakeessa 45. Vielä taivasten valtakunta on kuin kauppias, joka etsi kalliita helmiä. Ja löydettyään yhden kallisarvoisen helmen, hän meni ja myi kaikki, mitä hänellä oli, ja osti sen. Ja silloin todella, kun mä sain löytää Jeesuksen, niin mä ymmärsin, että tämä on kallisarvoisin asia, mitä elämänsä voi saada. Aamen. Aamen. Kiitos jälleen tästäkin todistuksesta. Ja lauletaan tähän väliin yksi laulu ennen kuin tulee viimeiset kaksi todistajaa. Lauletaan tämä 105 näistä vihreistä lauluvihoista.
Ja nyt tulee veljemme Pauli Kuoppala todistamaan Jumalan siunasta. Rauhaa kaikille. Varmasti jokainen täällä oli jo uskossa oleva. Pystyy yhtyä siihen iloon, sydämen iloon, mikä siitä on, kun saa todella kulkea tätä ristin tietä ja saa todella palvella Herraa. Vaikka tämä ristin tie todella on välillä kaita polkuja, tulee kaiken näköisiä vastoinkäymisiäkin joskus, mutta paljon myös niitä onnistumisia Herran armosta ja tällaisia, niin me saadaan kiittää Jumalaa, koska kaikki yhdessä vaikuttavat niiden parhaaksi, jotka uskovat. Ja se on todella, tänäänkin ihan ihmettelin sitä, että kuulin tuolla töissä, niin ajattelin, että kuinka suuri asia se on, että saa taivaspaikan, saa olla matkalla taivaaseen puhtaasti armosta. Sillä ei ole mitään tekemistä oman itsensä kanssa eikä minkään muunkaan vastaavan kanssa, vaan todella se on Jumalan armoa ja rakkautta ihmisiä kohtaan. Ja että jokainen, joka uskoo siihen, että hän on maksanut kalleen pansaa, eli oman henkensä ristillä, sen tähden, että me saataisiin todella pelastua hänen haavojensa kautta ja sitä ristin kuoleman kautta todella. Ja sitä joskus miettii, kun tässä uskon, itsekin uskovaista perheestä siis, ja monesti sitä ei osaa edes tajua tai osaa arvostaa kyllin sitä, että kuinka suuri armo on, että saa olla uskovaisessa perheessä, kun on saanut nähdä sitä, mitä tarkoittaa se, että kun ihmiset tuntevat elävän Jumalan, vaikkakin sitten maailma alkaa vetämään ja nuoren alkoi muakin vetämään ja luovui sitten elävästä Jumalasta ja silloin Herrasta tulee ehkä semmoinen kuva mieleen, että tämä on uskontoja ja sääntöjen noudattamista ja muuta vastaavaa, että ei kukaan jaksa tällaista uskontoa ja muuta. Ja se oli todella nuorena ihmisenä, kun ei ymmärrä asioita, niin näin ajattelin, mutta todella kun on saanut tulla uudistua Jumalan armosta, niin on kyllä käsittänyt, että kuinka väärässä oli. Ja varmasti se, jos ihmiset haluaa tietää, että mikä on se pelastuminen, mitä se tarkoittaa, niin se on pelastus omien syntien palkasta. Mutta ihmisillä on varmasti se, niin kuin mullakin oli tapana sanoa omista synneistä ja nähdä ne paljon lievempinä, mitä ne on Pyhän Jumalan silmissä. Ja todella sitten, kun sitä ajattelee, että helvetin tuomio ja näe, että ne on niin kuin liian suuria tai jotain, niin näin ei ole, koska se synti on todella vakavaa Herran silmissä. Ja todella kuitenkin se Jumalan armo ja rakkaus, mikä ihmistä kohtaa, kun ihminen ottaa Jeesuksen Kristuksen elämään vapahtajana, niin se on ihmeellinen ja se rauha, mikä siinä tulee. Ja tahtoisin mainita yhden asian, mikä on varmaan ehkä suurin sellainen asia, niin on se, että kun ihmiset tai kieltävät Jumalan olemassaolo, joka on luonut tämän luomakunnan, kauniin luomakunnan ja ihmiset ja kaikki eläimet ja kedon eläimet ja kukat ja kaikki on Jumalan luomaa ja sitten ihminen omassa voimassaan sanoo, että Jumala ei edes ole olemassa. Niin se on varmasti semmoinen häpäisy Jumalaa kohtaan, missä se, mikä on se suuri synti, se tulee jotenkin Raamatustakin esille, mutta Luukkaan evankeliumista 13 lukuja siitä jakeesta 24. Täällä sanotaan, että kilvoitelkaa päästäksenne sisälle ahtaasta ovesta, sillä monet, sanon minä teille, koettavat päästä sisälle, mutta eivät voi. Tämä oli todella sitten, kun olin ollut maailman teillä juossut omissa nautinnoissa ja tehnyt sitä, mitä itse haluan. Ja varmasti monet perheenjäsenet pystyy antaa myös sen todistuksen, että olin aika mahoton niin sanotusti äitiäni kohtaan ja sisariani kohtaan. Ja todella ylpeä ja täynnä itseäni ja kaikkea tätä. Ja sitten Jumala joutui tietyllä tapaa lujalla kädellä puuttumaan sitten siihen omaan vaellukseen, koska syystä tai toisesta tahtoi munkin kaltaisen ihmisen pelastaa. Ja
muistan sitten, että siinä alkoi tulla sitten valtavaa ahdistusta ja semmoista, että näin vaan painajaisin, enkä saanut nukuttua alkuunkaan. Ja oli todella se ahdistus, mistä ollaan kuultu täällä paljon todistuksia, niin se todella täytti sen sisimmäisen sellainen pimeys, ettei untakaan pystynyt. Tai aina muistaa, että kun suljin silmät, niin sitten alkoi näkyä kaiken näköisiä pimeyden olentoja ja semmoisia. Ja muistan yhden selvästi, kun joku semmoinen pimeyden olento sitten otti jaloista kiinni ja alkoi vetää jonnekin maan syövereihin ja semmoisiin pimeisiin kuiluihin. Ja tällaisia sitten, kun siinä oli vähän väliä, kun sulki silmänsä yritti nukkua, niin ajattelin, että uskovaisen perheen lapsena ymmärsi, että nyt Jumala todella yrittää pysäyttää mua tällä tiellä ja haluaa vetää mut todella pelastukseen. Ja Matteuksen evankeliumi 7. luku ja jae 14. Siellä sanotaan, että mutta se portti on ahdas ja tie kaita, joka vie elämään, ja harvat ovat ne, jotka sen löytävät. Eli todella mullakin se portti, niin kuin aikaisemminkin joskus todistuksessa on sanonut, se oli niin ahdas, että Jumala veti siitä läpi, niin kyllä karis paljon sitä turhaa sitten sinne toiselle puolelle, mutta tuossa sanotaan myös, että tie on kaita. Ja jokainen täällä oli, ja niin kuin alussa sanoin, niin varmasti voi olla niin onnellinen siitä, että on uskossa, kun tuntee Jumalan henkilökohtaisesti. Jumala todella on alkanut kirkastaa sitä, että sitten kun sai sen ratkaisun tehtyä, muistan ensin, haluan kertoa sen, että kun siinä oli näitä ahdistuksia, niin sitten äitille sanoin siitä, että mä en saa nukuttua, ja äiti tuli sitten, vaikka oli jo iso mies niin sanotusti, niin äiti tuli nukkumaan viereen, että saisin unta, eikä sekään auttanut. Ja äiti siinä sitten sanoi, että niinku sun pitää soittaa Osmolle tai seurakunnan pastorille, että toi sitä synnin tuskaa ja tätä. Ja sitten mä taivuin siihen ja soitin Osmolle, ja en mä siinä oikein saanut varmaan hirveästi puhuttu, muista, että mä itkin niin paljon, mutta sitten kun Osmon kanssa saatiin rukoilla syntisen rukous, niin kuin Suvi-Marjakin äsken sanoi, niin en voi sanoa, että olisin ikinä elämässäni kokenut mitään samankaltaista kuin ne pienet ja suuret synnit. Yksikin pieni synti, joka todella maksaa sen iankaikkisen kadotuksen, niin kaikki nämä lähti harteilta, niin muistan, että menin tunneiksi sitten suihkuun vaan ja itkin onnesta ja ajattelin, että voiko tässä olla mahdollista, että ihminen voi kokea näin suurta rakkautta ja armoa. Ja sitten kun on vähän semmoinen kova sydän, niin siinä on vähän se, että ailahtelee joskus todella se vaellus, tai ailahteli silloin, ja oli todella semmoinen epävakaa, niin ne maailman kaverit, entiset ystävät, niin veti takaisin maailmaa, ja ajatteli, että pystyn olla heidän kaveri, ja pystyn elää uskossa ja yhteydessä heidän kanssa, ja se on täysin mahdotonta, koska se, joka ei ole meidän puolellamme, on meitä vastaan, ja joka ei Jeesuksen kanssa kokoaan, niin se hajottaa. Todella sitten meni sinne takaisin ja Jumala pysäytti sitten seuraavaksi sellaisella alkoholimyrkytyksellä, että ajattelin, että tuun kuolemaan siihen. Ja en todella kuollut, ja silloin tein parannusta ja luovuin jälleen. Ja todella sellaista kovaa sydämen kovuutta siinä sitten todella oli itsessä niin paljon, että Herralla oli itselläkin varmasti semmoinen, että joutui sallimaan sitten vaikeita asioita ja lopuksi sitten muistan, kun olin ollut kaverin synttäreillä, niin siellä sitten, kun oli päättynyt ilta siihen, että oli huumeita ja muuta vastaavaa sitten mennyt, että askeleen syvemmälle pimeyteen, niin muistan, että sitten sen jälkeen tuli se selkeä tunne sisimpää, että jos mä nyt teen parannusta, niin mä en pääse enää takaisin, ja Jumala ei ota enää vastaa, että etsikkoaika menee viimeisen kerran, ja Jumalan todella suuren voiman ja armon kautta, niin se polku lähti todella yskien käyntiin. Senkin jälkeen tulin tänne takaisin, sain antaa elämän Herralle. Sen jälkeen noin vajaa 5 vuotta on saanut sitten vaeltaa, vai 4 vuotta en muista, on saanut vaeltaa Herrassa. Ja todella Jumalan armo on ollut aivan valtavaa. Se, mitä siinä on alkanut tapahtua, niin löytyy Roomalaiskirjeen 12. luvusta. Ja jakeesta 2. Älkää mukautuko tämän maailman ajan mukaan, vaan muuttukaa mielenne uudistuksen kautta tutkiakseni, mikä on Jumalan tahto, mikä hyvää ja otollista ja täydellistä. Ja todella kuinka sitä on huomannut, että siinä uskon alkuaikoina, kun uskovaisen perheen lapsena on ja on tottunut siihen, että usko olisi niin sanotusti kieltoja. Eli että kieltoja kiellon päälle, että ei mitään saa tehdä ja
että aina äiti on kieltämässä kaiken ja tällainen asenne nuorella miehellä siitä, niin sitten kun Jumala nöyryyttää ja tuo kuitenkin sinne pelastuksen tielle ja saa kohdata sen armon, niin se voi jäädä mieleen tämmöinen ajatus siitä, että tämä uskonelämän suorittamista ja käskyjen noudattamista ja todella Jumala tahtoo, että me noudatetaan hänen käskyänsä, mutta se millä se tapahtuu, niin se on aivan jotain muuta, mitä osaisin olettaakaan, että tämä koko 4 vuotta Jumala on tehnyt semmoista prosessia sydämessä, että on tullut lankeamisia, on tullut kaatumisia sellaisia, en ole missään vaiheessa halunnut luopua Jumalasta. Jumala on se, ne koulut oli niin kovia, että sen jälkeen tiesi, että en halua Jumalasta luopua, mutta on tullut kaatumisia tällaisia, joka on osoittanut todella sen, että kuinka omassa voimassa mä en pysty täyttää lakia, mä en pysty päästä perille asti ja Jumala on todella pitkäjänteisesti tehnyt tätä työtä. Ollut mun kanssa vaikeina hetkinä, antanut anteeksi, mä oon aina vaan ihmetellyt, että miten sä Jumala jaksat. Ja Jumala on todella osoittanut sen totuuden siitä, että mikä meidän ominaisuus tai mikä meidän itsessään ei ole se asia, minkä takia Jumala meidät valitsee. Se on vaan puhtaasti armon valin sille ihmiselle, joka tahtoo ottaa Jeesuksen vastaan ja pelastua. Ja todella joskus siitä tulee ihan kyynelet, tänään meinasi tulla kyynelet silmiin, kun ajatteli sitä, että miten mä saan olla uskossa, että miten se on mahdollista, että saa palvella Herraa. Ihan vaan puhdas ilo oli sydämessä siitä, että mä saan olla uskovainen ja vaikka maailma pilkkaa ja nauraa, niin kuin se laulun sana sanoo, niin silti saa vaeltaa uskossa ja palvella elävää Jumalaa. Ja sitten mikä on ollut ihmeellisintä, niin on saanut oppia tuntea Jumalaa henkilökohtaisesti. Ei minään Raamatun uskontona, vaan Raamatun sanan elävän Jumalan puhetta. Ja ihminen alkaa ymmärtämään sitä silloin, kun hän saa täyttyä pyhällä hengellä, niin Raamattu alkaa muuttua eläväksi. Ja tuossa toisessa korintolaiskirjeessä, 1. luku ja 24. Täällä sanotaan, ei niin, että tahdomme vallita teidän uskonne, vaan me yhdessä autamme teitä teidän iloonne, sillä uskossa te olette lujat. Niin todella toi on ollut se juttu, että kun Jumala on vapauttanut lakihenkisyydestä siitä, että suorittaa tätä uskontona ja Jumala on itse alkanut henkilökohtaisesti kohtaamaan ja osoittamaan, että hän rakastaa mua sellaisena kuin minä olen ja tahtoo vaikuttaa pyhän hengen kautta sen, että mä pääsen synnistä irti. Ja synti on hyvin yksinkertaista, kun sitä katsoo Jumalan sanasta, niin se aina osoittaa, että se tekee itselle tai muille pahaa. Ja ihminen luonnostaan rakastaa sitä, sen tietää, kun ihmiset tuolla pettää toisiansa ja varastaa, tappaa ja tuhoaa, niin sen tietää, että se ihmisen liha rakastaa sitä syntiä. Mutta Jumala kun vapauttaa siitä, niin se rauhan ja onnen tunne, mikä sisimmässä on, kun saa valtaa valkeudessa, niin se on sanoa kuvaamaton. Ja tähän loppuun otan tuonne, että mikä on se uskon päämäärä, niin se löytyy 1. Pietarin kirjeestä, 1. luvusta, jakeesta 8 eteenpäin. Häntä te rakastatte, vaikka ette ole häntä nähneet. Hänen te uskotte, vaikka ette häntä näe, ja riemuitsette sanomattomalla ja kirkastuneella ilolla, sillä te saavutatte uskon päämäärän, sielujen pelastumisen, sielujen pelastuksen. Toi on todella se meidän päämäärä, ja vielä voi sanoa, että tämä vuosi, se, että mitä on nähnyt, minkälainen on todella omassa itsessä ja lihassa, niin en voi muuta kuin ihmetellä Jumalan armoa ja rakkautta, että on saanut kohdata ihanan ihmisen mennä naimisiin ja saa vaeltaa todella uskossa ja enkä näkemisessä, vaan uskossa ja todella sielun ja kun hengen silmin todella voi nähdä Jeesuksen Kristuksen ja päästä todella läheiseksi hänen kanssaan ja se on meidän todella suuri ihme ja kiitos Herralle. Aamen. Kiitos veljelle todistuksesta todella. Aamen. Ja seuraavaksi tulee todistamaan David Helman Jumalan siunasta. Jumala, rauhaa jokaiselle. Ollaan kuultu monta erilaista, mutta hyvin samanlaista tarinaa. Ja täytyy sanoa, että jokaisesta tarinasta tulee hyvin esiin se, että
miten se on aina Jumalan ihme, että ihminen pelastuu. Kukaan ihminen ei millään omilla säädöksillä, ei millään säännöillä eikä millään omalla uudella elämän tavalla pysty muuttamaan itseään samalla tavalla niin kuin Jeesus muuttaa ihmisen. Ja luen tästä Markuksen evankeliumista 8. luku. Jake 22 eteenpäin. Ja he tulivat Betsaidaan, ja hänen tykönsä tuotiin sokea, ja pyysivät, että hän koskisi häneen. Niin hän tarttui sokean käteen, talutti hänet kylän ulkopuolelle, sylki hänen silminsä, paini kätensä hänen päällensä ja kysyi häneltä, näetkö mitään? Tämä katsahti ylös ja sanoi, näen ihmiset, sillä minä eroton käveleviä, ne ovat puiden näköisiä. Sitten hän taas pani kätensä hänen silmilleen, ja nyt mies näki tarkkaan ja oli parantunut ja näki kaikki aivan selvästi. Ja tosiaan haluan itsekin omasta uskon tulosta kertoa jonkun verran siitä, että itsekin on ollut tämmöinen sokea, joka ei ole tuolla nähnyt näitä asioita, vaikka on saanut pienestä asti on opetettu näitä, niin siltikin on ollut sokea näille asioille. Ja todella en osaa sanoa suunnilleen, minkä ikäisenä on luopunut täysin uskosta, sillä kävin aina seurakunnassa silloin tällöin, mutta joskus 13-vuotiaana tai 14-vuotiaana aloin polttelemaan huumeita, ja voin sanoa, että siinä vaiheessa aika viimeistään sitten on täysin ollut siellä pimeydessä. Ja todella sitä jatkui monen vuotta, ja elin vähän semmoista kaksoiselämää sillä tavalla, että oli nämä huumeet ja samaan aikaan oli jalkapalloharrastukset ja muu urheilu. Halusin todella pärjätä siinä jalkapallossa, mutta oli samaan aikaan. Elin tämmöistä, polttelin huumeita ja tein muuta semmoista todella pimeitä asioita. Ja todella nautin siitä sen jalkapallon pelaamisessa ja siitä urheilusta sen tähden, että tiesin olevani siinä hyvä ja sain sen kuulla monelta ihmiseltä. Ja tänäkin päivänä monesti, kun näen vanhoja tuttuja, joita en nähnyt pitkä aikaa, he kysyvät siitä, että vielä jo pelaan ja että he rupeavat taas ylistämään sillä samalla tavalla. Ja kiitos Jumala, että hän on vapauttanut semmoisesta kunnianhausta, mitä oli silloin pienenä. Sen nautin siitä, että olin suosittu ja sain olla jotain muiden ihmisten edestä. Ja todella myöhemmin armeijan mentyen, niin se jalkapallo kokonaan jäi. Ja armeijasta päästä minulla ainoastaan oli jäljellä ne huumeet. Ja kun olin päässyt armeijasta, niin jatkoin sitä elämää huumeita poltellen. Ja jokainen, sanotaan päivä, jokainen viikko oli hyvinkin samankaltainen. Ei ollut, vaikka olisin tahtonutkin lopettaa sen, niin ei ollut itsessäni voimaa lopettaa. En tiennyt, mitä muutakaan olisin tehnyt. Ja todella eräänä päivänä, mutta yhteen aikaan aloin kuuntelemaan seurakunnan kokouksia. Ja kuuntelin niitä ja halusin todella päästä kokouksiin. Aloin lukemaan myös raamattua, niin otin sen pöllisen raamatun kirjan hyllyltä ja luin sitä. Ja todella silloin tiesin, että Jumala kutsuu nyt. Ja monen kertaan omassa uskon elämässä, vaan elämässä oli niitä hetkiä, kun halusin tehdä parannuksen. Minäkin olen itkenyt siellä kylpälin lattialla monen kertaan. Ja toivon, että tämä olisi se viimeinen kerta, mutta koska ihminen on ylpeä eikä tahdo luopua synnistä, eikä tahdo luopua niistä asioista. Ja täällä me ollaan kuultu siitä, että vihollinen hän huijaa meitä, hän tarjoaa meille, mitä hän tarjoaa meille on tämmöiset musiikki ja muut tämmöiset. Ja niillä hän yrittää sitten myydä meille sitä, että emme ottaisi vastaan Jumalan armoa. Se on se, mitä hänellä on tarjottava, on nämä elokuvat ja musiikki ja huumeet ja muu semmoinen turhan päivänä, millä ihminen pilaa elämänsä, tuhlaa kaiken aikansa, niin sitähän meille pystyy ainoastaan tarjoamaan. Mutta silloin, kun olin lukenut raamattua ja kuunnellut tätä kokouksia, niin menin vielä kerran sinne kylpäriin itkemään ja halusin todella, että voisin vastaanottaa tämän pelastuksen. Ja heti sen jälkeen, kun olin tullut sieltä rukoilemasta, niin
sain viestin, että olisi taas mahdollista tulla polttelemaan huumeita. Ja ajattelin, että en haluaisi mennä, että tänään on rukouskokous, menisin mieluummin sinne, mutta totta kai, koska elin omassa lihassani, niin menin mieluummin sinne polttamaan niitä huumeita ja käyttämään sen perjantai-illan siihen. Ja tiesin silloin seuraavana päivänä sieltä herättyen, että tämä sai olla viimeinen kerta nyt. Ja sanoinkin siitä kaverille, että tämä oli viimeinen kerta, että tänään menen seurakuntaan, että elämä ei voi jatkua näin. Ja siinä samana päivänä taas luin Raamattua ja vähän pelottikin lukea Raamattua. Ja vähän, että jos joku näkee, että mä luen Raamattua, niin kysyy, mitä ihmettä mulla on tapahtunut. Ja ajattelin, että en voi mennä kokoukseen, lauantaiilla kokoukseen ennen kuin olen todella tehnyt itsensä ratkaisun. Haluan tehdä sen jo kotona. Ja menin vanhempien luokse kysymään, että onko tänään kokousta. Niin kuin en tietäisi, niitä on ollut monta kymmentä vuotta. Ja sitten kysyin äitiltä, että voidaanko rukoilla minun puolesta. Ja äiti haki isin ja me rukoilimme siinä ja sain siitä hetkestä uudesti syntyä. Ja ensimmäinen asia, mitä oli mielessäni, oli tämä Jeesuksen sanapaikka, missä hän sanoi, että joka uskoo minuun, niin hänen sisimmästään, niin kuin Raamattu sanoi, juokseva elävän veden virrat. Ja tunsin sen kirjaimellisesti sisimmässäni. Ja silloin todella oli se sokeus viety pois. Näin sain nähdä kaiken selkeästi. En nähnyt enää, en nähnyt pimeyttä, enkä nähnyt vain hahmoja, vaan sain nähdä kirkkaana sen kaiken. Ja silloin tiesin se, että kaikki se, mikä ennen oli ollut tavoittelemisen arvoista, niin se oli täyttä roskaa. Ja tiesin se, että kaikki se, mitä maailma tarjoaa, niin se ei ole mitään sen rinnalla, mitä Jeesus voi meille tarjota. Ja todellisesti en olisi ikinä voinut kuvitella sitä silloin, vaikka siinä lauantai-iltana tai lauantai-aamuna, kun heräsin sieltä, että millaista minun elämäni voisi olla nytten, se verrattuna siihen, mitä se on tänä päivänä, mitä Jumala on antanut itselleni ja millä tavalla Jumala on siunannut ja todella antanut tarkoituksen elämään. Ja se ei ole niin, että Jumala pelastaa meitä vain parantaakseen meidän elämänlaatua tai antaakseen meille, että meillä elämä kulkisi hyvin, vaan sen tähden, että hän pelastaa meidät, että me palvelisimme häntä. Ja se on monesti semmoinen asia, mikä itsellä ainakin uskoelämässä unohtuu. Ja uskon, että monella muullakin se on, että katoaa se semmoinen ensimmäinen rakkaus. Ja voi olla, että ja unohtaa kaiken sen, mitä on tapahtunut elämässä. Ajattelee vain, että tämmöistä tämä on ollut pidemminkin aikaa. Jos joku on ollut uskossa kymmeniä vuosia, hän voi ajatella, että tämä elämä on ollut aina tätä, että tällä mä oon syntynytkin varmaan. Ja silloin ihminen palaa taas siihen puoliväliin, palaa siihen, että näkee taas vain hyvin epäselkeästi, näkee vain silleen hahmottaen. Ja silloin taas tarvitaan sitä Jumalan ihmettä, tarvitaan se, että Jumala totisesti voi tehdä se ihmeen meissä, että hän semmoisen ihmisen, joka on kadottanut sen, että hän voisi todella nähdä jälleen. Semmoinen ihminen, joka on ollut monen vuoden ajan uskossa ja ajattelee, että tämä elämä on aina tämmöistä, niin Jumala voi tehdä ja uudistaa semmoista ihmistä, ja että hän voisi kokea, että hänkin on juuri vastaan uskoon tullut. Aamen. Kiitos. Siinä oli viimeinen todistus tänään. Ja luen tähän loppuun vielä, kun se tuli sydämelle. Nimenomaan näistä elävän veden virroista, että niin kuin oli täällä Gideonin päivinä, että he saivat voiton näistä midianilaisista, niin täällä Tuomarien kirjan 7. luku ja tästä jakeesta 23, että ja Israelin miehet kutsuttiin koolle Naftalista, Asserista ja koko Manassesta, ja he ajoivat midianilaisia takaa. Ja Gideon oli lähettänyt sanansaattajia koko Efraimin vuoristoon sanomaan, tulkaa alas midianilaisia vastaan, ja vallatkaa heidän tieltään vedet aina Beet-Baaraan asti sekä Jordan. Niin kaikki Efraimin miehet kutsuttiin koolle, ja he valtasivat vedet aina Beet-Baaraan asti sekä Jordanin.
Ja he ottivat vangiksi 2 midianilaisten ruhtinasta, Oorebin ja Seebin Oorebin. He surmasivat Oorebin kalliolla, ja Seebin he surmasivat Seebin viirnikunnan luona. Ja he ajoivat midianilaisia takaa, mutta Oorebin ja Seebin päät he toivat Gideonille tuolta puolelta Jordanin. Eli varmasti Jumala tahtoo kaivaa näiden todistuksenkin kautta niitä kaivoja auki, että meillä voisi olla jälleen se elävän veden virrat vuotaa näin veden sisimmästämme, ja voisimme näin viholliselta vallata nämä vedet ja tämä Jordan virra, joka kuvaa tätä elämän veden virtaa ja tätä kasteen hautaa, niin kuin Jordankin, tai Jeesus siellä kastettiin näin Jordanin virrassa. Eli varmasti Jumala tahtoo näiden todistuksen kautta meitä näin rohkaista ja virvoittaa, ja että meissä syttyisi se uusi näin pelastuksen ilo ja riemu ja näin henkilökohtaisessa elämässä, ja sitä kautta näin meillä olisi se into näin tulevanakin vuonna viedä sitä evankeliumia eteenpäin, sillä niin kuin toinen paikka tuli tässä sydämelle täältä, luettiinkin jo tämä Johanneksen evankeliumin luku 10 tästä, otan tästä luvusta. Johanneksen evankeliumin luku 10 tästä jakeessa 7, että niin Jeesus vielä sanoi heille, totisesti, totisesti, minä sanon teille, minä olen lammasten ovi. Kaikki, jotka ovat tulleet ennen minua, ovat parkaita ja ryöväreitä, mutta lampaat eivät ole heitä kuulleet. Minä olen ovi, jos joku minun kauttani menee sisälle, niin hän pelastuu. Ja hän on käyvä sisälle ja käyvä ulos ja löytävä laitumen. Varas ei tule muuta kuin varastamaan ja tappamaan ja tuhoamaan. Minä olen tullut, että heillä olisi elämä ja olisi yltäkylläisyys. Minä olen se hyvä paimen. Hyvä paimen antaa henkensä lammasten edestä. Eli tänäkin päivänä niin sieluvihollinen, hän on vain tullut varastamaan, tappamaan ja tuhoamaan, mutta Jeesus on tullut, että meillä olisi tämä elämä ja yltäkylläisyys. Ja tänäkin päivänä niin Jeesus, hän lihansa päivänä tuli tekemään tyhjäksi niitä perkeleen tekoja, ja varmasti tänäkin päivänä niin hän tekee tyhjäksi niitä perkeleen tekoja. Ja niin kuin varmaan olemme saaneet kuulla näissä todistuksissa, että Jumala kuulee ne meidän rukouksemme, ja hän kuulee ne vanhempien rukoukset, äitien, isien rukoukset, ja siellä missä jopa näin kaksi päättää sitten pyytää jotain isältä Jeesuksen nimessä, niin Jeesuksen tahdon mukaan niin hän on sen antava, niin kuin ainakin sai sitten näin pelastua. Eli tänäkin päivänä Jeesus kuulee meidän rukouksemme, ja hän on voimallinen vetämään tänne varmasti niitä sieluja pelastukseen. Ja todella se on aina se Jumalan työ, eli se Jumalan käsi liikkuu, ja Pyhä Henki, hän kerää tänäkin päivänä sitä morsiusseurakuntaansa, ja tahtoo varmasti näin lapsiammekin pelastaa, ja meidän omaisiamme ja läheisiämme, ja aina sinne maan ääriin asti. Kiitos Jeesukselle, ja noustaan vielä yhdessä näin rukoilemaan ja pyytämään siunasta loppukokouksessa tulevalle vuodelle. Kiitos Jeesus todella tästä kokouksesta tänä päivänä, Jeesus. Saamme olla täällä kokoontuneena, Jeesus, sinun nimessäsi, Jeesus. Ja todella olet meitä kaikkia näin virvoittanut ja vahvistanut, Jeesus, näiden todistusten kautta, Jeesus. Ja siunaa ja varjele meitä, Jeesus, tänä päivänä, Jeesus. Ja tästä eteenpäin aina, Jeesus, todella sinne sinun päiväsi tulemukseen asti, Jeesus. Saamme kohottaa katsemme, Jeesus, rohkeasti tänäkin päivänä, Jeesus, sinun puoleesi, Jeesus. Ja tulla sinne arvon istuimme eteen, Jeesus, saadaksemme arvon avuksemme oikeaan aikaan, Jeesus, ja luottaa siihen, että kun me hädän päivänä huudamme sinua avuksi, niin sinä vastaat meille, ja sen me saamme kunnioittaa sinua, Jeesus. Ole täällä tänä päivänä meidän kanssamme, Jeesus, ja sinä todella näet kaikki meidän läheisemme ja lapsemme, Jeesus, jotka eivät ole vielä tulleet siitä ahtaassa porissa sisälle ja löytäneet sinua herrakseen ja vapahtajakseen, niin missä ikinä he ovat, Jeesus, sinä näet heidät, ja sinä teet sitä näkymätöntä työtäsi heidänkin sydämessään, Jeesus. Lähetä todella se sanasi, Jeesus, että se ei näin tyhjänä palajaisi, vaan saasi aikaan sen, mikä tähden se on lähetettykin, Jeesus, että heille tulisi se pisto sydämeen, ja he voisivat löytää, Jeesus, sinut vapahtajaksi ja herrakseen, Jeesus, siellä maan ääristäkin, Jeesus. Kiitos, Jeesus, tänä päivänä sinun armossasi, Jeesus, ja sinun laupeudestasi, Jeesus. Kiitos, Jeesus, sinun rakkaudestasi jokaista syntistä kohtaan, Jeesus. Kiitos, Jeesus, että olet meidät johdattanut tänne asti, ja tahdot viedä meidät sinne perille asti, Jeesus. Anna meille todella kaikin tavoin sitä rohkeutta viedäksemme eteenpäin sitä evankeliumia, Jeesus, täällä pääkaupunkiseudulla todella, ja maan ääristäkin,
ääriin asti. Herätä niitä työmiehen elonleikkuiseen, Jeesus, koska elonleikkuuta varmasti on paljon, työmiehen vähän. Vedä meitä niiden kaipaavien sielujen luokse, Jeesus, että näkisimme heidän hätänsä, Jeesus. Siellä, missä on niitä ahdistettuja, jotka saattavat todella ajatella jopa sitä itsemurhaa, että johdattaisit meidät heidän luokseen, Jeesus, ja kääntäisimme heidät sieltä pimeydestä valkeuteen, Jeesus. Kiitos, että sinulla on voima todella temmata sieltä kaikesta vihollisen voimasta, Jeesus. Tänäkin päivänä, jos joku on ahdistunut tai ei näe sitä sinun valoasi tai rakkauttaisi, Jeesus, niin sinä olet voimainen avaamaan ne kaikki siteet, Jeesus. Kiitos, Jeesus, sinun tahdomme ylistää ja kiittää sinua tänä päivänä, Jeesus, sinun veresi voimasta ja sinun pelastuksestasi, Jeesus. Kiitos, Jeesus. Jää vielä siunaamaan tätä loppukokousta, Jeesus, sinun pyhässä nimessäsi, Jeesus. Istukaa, olkaa hyvä. Ja lauletaan tähän loppuun vielä näin yksi laulu, ja varmasti laulun jälkeen niin kuoro jatkaa tässä vielä laulua, ja todella meillä on tänään sitten näin uuden vuoden aaton näin tarjoilu tuolla perällä, ja jokainen on tervetullut jäämään sitten vielä tähän kokouksen jälkeen niin tänne meidän kanssamme, ja jos tahtoo keskustella jonkun kanssa, niin rohkeasti vaan vetää hihasta sitä, joka Jeesuksen tykö tulee, niin hän ei aja pois. Jos joku kaipaa näin esirukousta, niin varmasti tässä edessä näin rukoillaan. Ja ehkä tulevista kokouksista, niin ensi sunnuntaina taitaa olla näin ehtoolliskokous kello 18. Eli tervetuloa myöskin tähän kokoukseen. Jumalan siunasta kaikille, ja lauletaan tähän loppuun näin tämä 117 näistä vihreistä lauluvihoista.
71.